Jes. Oikein hyvää iltapäivää kaikille täällä paikan päällä. Toivottavasti ääni kuuluu sinne Teamsin päähän. Kommentoikaa, jos ei kuulu, mikki pitäisi olla kyllä päällä. Joo, oikein hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tähän meidän koulutussarjan toiseen osioon. Osioon tosiaan täällä kaikki paikan päällä olijat ja Teamsin välityksellä. Tämän koulutussarjan teille toteuttaa kommunikoiva energiahanke, mistä nyt muutama sana, varmaan viimeksi osa oli jo paikalla, mutta niille, jotka ei ollut, niin, ihan nopeasti toteuttavasta hankkeesta. Eli meidän kommunikoiva energiahankkeessa mukana yrityksiä, energiayrityksiä ja mediataloja, media-alan yrityksiä. Me kehitetään tässä osallistuvia yritysten kanssa vähähiilisiä energiayhteisöjä ja niihin liittyviä digitaalisia palveluratkaisuja. Sitten me kehitetään digitaalisten palvelujen kestävyyttä ja hiilineutraalisuutta. Ja sitten myös hiilineutraalisuutta yritysten strategisena valintana. Ja meidän hanke rakentuu kolmesta työpaketista, missä on nämä lähienergiayhteisöt, ja sitten vähähiiliset digitaaliset palvelut ja viestintä ja brändin kehittäminen. Nämä kaksi työpakettia, eli kakkonen ja kolmonen, liittyy enemmän sitten näissä koulutussarjoissa käsiteltäviin teemoihin. Eli tausta ja tarve meidän hankkeelle on yleensäkin nämä globaalit megatrendit, eli energiamurros ja digivihreä siirtymä, digitalisaation muutos. Sitten me tässä hankkeessakin ollaan kehitetty eri yritysten kanssa ja laskettu näiden digitaalisten palveluiden hiilijalan todentamista elinkaarianalyysimenetelmin. Sitten on toimintamallit hiilineutraaleille verkkopalveluille. Ja sitten mitä tulee näihin energia-asioihin, niin erityisesti ilmastonmuutoksen haasteet ja sähköenergiajärjestelmän muutokset. Eli sielläkin tapahtuu energiapuolella sähköistymistä ja myös digitalisaatio lyö aika hyvin siellä läpi siihen liittyviä asioita. Ja just niin kuin mainitsin, tuo sähköriippuvuuden kasvu, sääriippuvainen tuotanto, kysynnän jousto, energiavarastointi, ne liittyy enemmän tähän meidän työpaketti ykköseen, mutta toki myös tähän elinkaarianalyysiin, kun lasketaan näille energian digitaalisille palveluille sitten hiilijalanjälkeä. No sen meidän hankkeesta sitten mennään tähän päivän teemaan koulutussarjaan. Eli meillä on kolme koulutussarjaa osiota, minkä aikana sitten tarkastellaan muun muassa elinkaarilaskennan ympäristöselosteen hyödyntämistä tuotteen tai palvelun hiilijalan määrittämisessä. Sitten perehdytään läpinäkyvää faktapohjaiseen vastuullisuusviestintään, mihin tämänkin päivän aikana sitten syvennytään enemmän. Sitten tuossa viimeisessä koulutussarjan osiossa enemmän tämmöiseen havainnollistavan tiedon visualisoinnin työkaluja, miten sitä voidaan sitä viestintää tuoda erilaisen visualisoinnin kautta sitten paremmin ilmi. Kouluttajana meillä on sitten teemojen huippuosaajat yhteistyössä meidän Karelian omien asiantuntijoiden kanssa. Meillä tosiaan oli tuo dataan perustuvaa vastuullisuutta koulutussarjan ensimmäinen osio, ensimmäinen toista. Silloin perehdyttiin erilaisten tuotteiden hiilijalanjälkeen laskennan menetelmiin ja sovelluksiin elinkaarilaskennan asiantuntijan johdolla, ja sitten kuultiin myös yrittäjien kokemuksia tästä elinkaarianalyysimenetelmien käyttämisestä ja hiilijalanjäljen laskemisesta sekä myös ympäristöselosteen laadinnasta erilaisten case-tapausten kautta. Ja tänään olisi tosiaan sitten tämä koulutussarjan osio numero 2 vuorossa, eli läpinäkyvyyttä vastuullisuusviestintään. Ollaan vähän niin kuin lähestyt, että miten kerrotaan asiakkaalle hiilineutraalisuuteen liittyviä faktoja esimerkiksi lukuina, tuloksina ja niihin konkretiaa tuovina esimerkkeinä. Ja miten yleensäkin kannattaa hiilineutraalisuudesta viestiä ja miten sitten pyrkii välttämään viherpesua siinä ohessa. Ja tämän toisen koulutusiltapäivän kouluttajana meillä toimii vastuullisen liiketoiminnan kehittämiseen erikoistuneen bränditoimisto Fabriki asiantuntija toimitusjohtaja Perttu Kouvalainen. Vastuullisuusviestinnän asiantuntija Johanna Parikka Altersted Ice Cream Consulting AB:stä
sekä sitten case-tapauksena meillä on tota, niin vastuullisuusviestinnästä yleensä matkailuyrityksestä Huoneistohotelli Lietsussa, niin meille kertoo Pienainen Helena Puhakka-Tarvainen sekä toimitusjohtaja Anu Ruusila Cordial Communication Oy:stä. Ja sitten meillä on vielä tämä kolmas osio tuloillaan tuossa 1.3. Sinne on kaikki totta kai tervetulleita. Ja siellä sitten enemmän pureudutaan tähän tiedon visualisointiin, mitä sitä viestitään sitä kautta. Mutta tässä on sitten tämän päivän ohjelma, eli tota, niin ensin on tämä ohjelman esittely ja sitten päästetään ääneen Johanna Parikka Alstendet elinkaarianalyysin strategisesta viestimisestä. Johannan jälkeen sitten estradille astuu Perttu Kouvalainen otsikolla Vastuullisuus ei näy päälle päin. Pertun osio on jaettu kahteen osaan, eli juon siinä välissä kahvit ja otetaan vähän välipalaa. Jatketaan 14.40. Pertun jälkeen sitten tota, pureudutaan tähän case-tapaukseen Huoneistohotelli Lietsun osalta. Ja sitten tota, niin pidetään pieni loppukeskustelu ja päivän päätös. Ja jokaisen esityksen jälkeen tota, niin voidaan myös käydä keskustelua ja toivotan toki paljon kysymyksiä niin paikan päällä kuin sieltä Teamsin osalta. Ja Teamsissa kysymysvuoron saa nostamalla kättä siellä käsipainikkeella tai puheenvuoron pyyntöpainikkeella. Ja tota, chattiinhan voi koko ajan kirjoittaa sitten kysymyksiä, kun niitä päähän juolahtaa. Minun nimeni on tosiaan Kim Punkvist ja toimin tässä Kommunikoiva energiahankkeessa projektipäällikönä ja toivotan kaikille oikein mukavaa koulutuspäivää. Ja seuraavana sitten päästetään ääneen tota Johanna Parikka Alstendet. Kiitos paljon, kiitos kutsusta. Kuuluuko? Hyvin kuuluu tänne. Hyvä juttu, joo. Ja tota, katsotaan, saanko vielä tästä jaettua noin mun slaidit. Näkyykö? Hyvin näkyy. Noin, hyvä. Mä olen siis Johanna Parikka Altenstedt ja olen tota sosiologi pohjimmiltani ja sitten ollut viestinnässä ja myös toimittajana tehnyt hommia aika montakin vuotta. Ja myöhemmin luin sitten itseni viestintätieteiden lisensiaatiksi. Ja nyt vielä vanhoilla päivillä sitten lisäsin siihen juristin koulutuksen, koska juridiikka kiinnosti myös. Ja tämä vastuullisuusviestintä, tämä on niinku sellainen alue, jossa tavallaan tämä sosiologia, viestintä ja sitten myös juridiikka kyllä kohtaavat, vaikken olekaan sitten luonnontieteilijä, enkä laske niitä LCA-tuloksia samalla tavalla kuin ehkä te teette. Mutta tota, mä ajattelin nyt tämän puolen tunnin aikana kertoa teille vähän siitä, että miten tätä strategista viestintää kannattaa ajatella. Ja sitten mulla on siinä semmoinen aika konkreettinen esimerkki myös, josta mä toivon, että jää sitten jotain mieleen. Katsotaan, saanko mä tätä. Noin. Ensin ihan tämmöinen taustoitus tähän, että miten viestintä tukee kestävää kehitystä. Mä nyt oikein. Noin, multa hävisi toi, anteeksi, toi nuoli täällä, mä en nähnyt mistä painaa. Eli tämähän on, niin kuin, tämä on tämä, minkä takia viestintä pitää ottaa mukaan siihen kestävän kehityksen työhön jo alusta asti prosesseissa, mitä hyötyä siitä on. Se lisää houkuttelevuutta työnantajana ja se voi edistää myyntiä, ainakin se edistää luotettavuutta. Tuo parempia suhteita eri sidosryhmiin ja luo ylpeämpiä työntekijöitä, kun kerrotaan siitä läpinäkyvästi, mitä tehdään. Ja kaikki tämä tietysti vahvistaa brändiä. Mutta se onnistuu ainoastaan, jos tästä vastuullisuustyöstä puhutaan ääneen. Se onkin sitten jo toinen juttu, että miten siitä kerrotaan. Kohderyhmät on tietysti hahmotettava, erilaiset sidosryhmät, kuten kumppanit, alihankkijat ja omistajat, osakkeen omistajat ja sitten tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin laajempi kohderyhmä, joka on myös tavallaan vähän sumeampi tietyllä tavalla yleisö ja media. Välillähän tuntuu siltä, että lähetetään niin kuin mediallekin niin viestejä ja
tiedotteita ja ne menee suoraan ihan kuin johonkin mustaan aukkoon ja hyvin harvoin sieltä sitten mitään mitataan ja oikeasti niin kuin tutkitaan, että mitkä viestit vaikutti mihinkin. Ja sitten opiskelijat totta kai, jotta saadaan se tuleva polvi sieltä ymmärtämään oman yhtiön ja tekemisen ja vastuullisuuden. Ja tässä yhteydessä on sitten muistettava, että pitää selvittää, mikä on olennaisinta kullekin kohderyhmälle ja käyttää sitten viestintä ja kanavia sen mukaan. Ja tässä viestintäalalla puhutaan investor relationista, eli sijoittajille tarkoitetusta viestinnästä, PR:stä, public relations, public affairs, joka on siis tällaista vaikuttamista sitten esimerkiksi, tai tavallaan vähän niin kuin lobbaamista, mutta esimerkiksi, että pidetään silmällä lainsäädännöllisiä seikkoja, esimerkiksi mitä EU:ssa on tulossa, uusia direktiivejä ja suhtaudutaan niihin jo ajoissa. Ja erilaiset mediasuhteet ja sitten narratiivit sen mukaan. Eli tässä on niin kuin, tämä on kyllä täyspäivätyötä, joka pitää suunnitella ja se pitää resurssoida kunnolla, muuten se ei onnistu. Että se ei ole niin kuin sellaista, että ensin tehdään ja sitten vähän tässä kirjoitellaan ja kerrotaan. Ja hyvin tärkeä asia on tämmöinen, ruotsiksi tämä käsite on förförståelse, se tulee ruotsalaiselta tutkijalta, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi ympäristöviestinnässä niin monet kohderyhmät eivät pysty ottamaan ja käsittelemään jotain LCA-viestiä, jos niillä ei ole minkäännäköistä niin kuin hajuakaan siitä, että mitä tämä kestävä kehitys on ja miten se liittyy mihinkin. Eli täytyy niin kuin luoda semmoinen konteksti sille omalle viestille, jotta sitten ne yksittäiset uutiset sitten menisivät läpi ja ne ymmärrettäisiin siellä kentällä. Ja tätä kontekstointia, sitä voi tehdä esimerkiksi luomalla erilaisia näitä podcast-lähetyksiä, YouTube-lähetyksiä, uutiskirjeitä. Eli luodaan niin kuin semmoista yleistä ymmärrystä asiaa kohtaan, jotta sitten ne yksittäiset uutishiput sieltä nousisivat esiin. Ja uskottavaa vastuullisuusviestintää, niin sitä luodaan niin, että nähdään se koko viestintä tavallaan matkana kohti tavoitteita ja maaliviivaa. Onnistumisista siinä matkalla saa iloita ja haasteista saa kertoa, mutta siis kyse ei ole siitä, että ensin tehdään ja sitten kerrotaan, vaan nimenomaan, että se kertominen on osa sitä tätä vastuullisuustyötä. Vastuullisuusviestinnän tarinat ovat usein hyvin monisäikeisiä, eli ne huonosti sopivat tällaiseen median uutislogiikkaan, jossa on niin kuin selkeästi joku hyvä ja joku vähemmän hyvä tai paha ja joku uhri ja sitten joku konflikti ja siitä sitten kerrotaan ja uutisissa otetaan joku puhumaan puolesta ja vastaan. Niin nämä prosessit on paljon monisäikeisimpiä kestävän kehityksen kohdalla ja myös tapahtuvat hyvin hitaasti välillä. Siis tämä on kehitystä. Ja näin ollen se on otettava huomioon myös, kun valitaan näitä kerronnan tapoja ja kanavia. Hyvin harvoin saadaan semmoisia niin kuin skuuppeja tältä alalta, että voidaan kertoa jotain jännittävää suurta, joka on nyt keksitty. Ja näin ollen ne tavalliset niin kuin uutiskeinot ei aina välttämättä riitä sitten. Täytyy kertoa sitä, miten organisaatiossa tätä vastuullisuustyötä tehdään, mitä sertifiointeja siellä on, mitä valintoja ja priorisointeja on tehty, mutta ei pelkästään vaan viitata näihin vastuullisuusraportteihin ja policy-dokumentteihin, vaan niiden sisältö pitää avata. Et jos vaan niinku linkataan niihin joku linkki, niin aika harvat ihmiset käy lukemassa ja sitten vielä niinku sisäistää sen tiedon siltä. Se pitää kertoa ja avata. Sitten pitää silmällä uutisvirtaa ja olla niin kuin mukana dialogissa eri intressenttitahojen kanssa. Kun joku ajankohtainen asia nousee esiin julkisessa keskustelussa, niin on hyvä ripustaa niitä oman firman viestejä siihen sitten siinä yhteydessä tähän kontekstiin, kun jo muutenkin puhutaan esimerkiksi valosta, lampuista, niin sitten lampun tekijöiden kannattaa siinä yhteydessä sitten reagoida. Ja se reaktio, sehän riippuu niin kuin siitä sitten, että jos on tämä pohjatyö tehty hyvin,
niin silloin voidaan reagoida nopeasti, kun tiedetään, että mitkä ne meidän viestit ovat. Uutislogiikan ymmärtäminen on osa tätä uskottavaa vastuullisuusviestintää, että ymmärretään niin kuin se oma rooli siellä kentällä ja miltä se näyttää ulkopuolisten silmissä. Tässä on nyt sitten perinteistä viestintää. Perinteinen viestintä, se mitä yleensä opetetaan viestinnän taholla tai viestintäkoulutusten taholla, niin on tätä, että katsotaan takapeiliin, että mitä on tehty, siitä kerrotaan. Ja sitten se keskustelu ehkä käsittelee sitä, että voidaanko kertoa kaikki se, mitä on tehty, esimerkiksi mistä voimme kertoa. Mutta strateginen viestintä onkin sitten ihan eri juttu. Siinä on katse menosuuntaan ja se viestintä on osa sitä tekemistä. Englanniksi aika usein firmat käyttää nykyään tämmöistä niin kuin titteliä kuin Communication Business Partner. Ja se on mun mielestä hirvittävän hyvä, koska se kertoo siitä, että se viestintä on osa sitä tekemistä. Ja näin ollen viestinnän ammattilaisten pitäisi olla mukana myös siellä tiimeissä aika jo prosessien alkuvaiheissa. Toisaalta viestintäosastojen on vaikeaa tätä tehdä, koska jotta voi olla communication business partner, niin pitää tavallaan olla siellä, missä sitä uutta liikeideaa nyt tehdään ja tuotetaan. Ja tämä perinteinen niin kuin jako firmoissa menee usein niin, että on joku viestintäosasto ja sitten kun ne muut osastot ovat tehneet asiansa loppuun asti, niin sitten ne viedään sinne viestintäosastolle, joka sitten tuottaa siitä uutisia ja verkkouutisia ja näin poispäin. Mutta ne viestintäosaston ihmiset eivät välttämättä ole olleet mukana ymmärtämässä sitä prosessia. Ja se on se juttu oikeastaan tässä vastuullisuusviestinnässä. Ihan pikku hetki. Anteeksi, oli pakko vähän yskäistä. Mä sain tutustua tähän Greenled-keissiin, jota te olette katsonut edellisellä kerralla, ja tunnen tätä firmaa itsekin muista yhteyksistä pikkusen. Niin mä päätin, että mä käytän osittain heidän tapaustaan tässä, esimerkkitapaustaan, ja selitän, miten niin kuin strateginen viestintä voisi tässä yhteydessä toimia. Eli tässä on tämä tuote, josta he ovat ylpeitä ja ovat esitelleet teillekin viime kerralla. Aha. Oi. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Halo? Kuuluu ihan hyvin. Halo? Odotellaan, josko Johanna tulisi uudestaan linjoille. No niin, ilmeisesti yhteys katkesi äsken. Joo, katkesi ja nyt mä huomasin, että mä vaihdoin nyt tätä operaattoria tässä, niin jatketaan. Anteeksi kauheasti, mä en tiedä yhtään mitä tässä tapahtui. Meni ihan pimeäksi.
Joo, ole hyvä vaan. No niin, no näkyykö kuva? Kyllä näkyy. Joo, no niin, no mennään tästä eteenpäin. Tässä on sitten tämä LCA, joka on tavallaan tehty tämän näiden valotuotteiden kohdalla. Ja tässä on ainakin kuusi erilaista tämmöistä suurta osa-aluetta, joista pitäisi pystyä kertomaan jotain, mitä on tehty niin kuin tämän tuotteen kohdalla, niin miten sitä on prosessoitu ja teollistettu ja kuljetukset ja käyttö ja tämä end of life ja mitä ainesosia on käytetty ja tuotu luonnosta. Ja tässä on hirvittävän laaja määrä dataa, joka tavallaan löytyy sieltä vastuullisuusraportoinnista ja niistä analyyseistä. Ja tämä on nyt sitten se strategisen viestinnän niin kuin suuri kysymys, että miten tästä voi kertoa, miten tästä saa jotain niin kuin selkeää viestiä, kun on niin paljon kerrottavaa. Lisää kerrottavaa, prosesseja, standardeja, ja kun on analysoitu, tehty LCA ja verifioitu kolmannen osapuolen kautta, ja EU:n EPD, analyysi ja raportointi. Tämähän on tulossa myös niin kuin lain mukaan, onko se nyt 2025 Suomeen tämä EPD:n tekeminen. Ruotsissa se on jo lain mukaan ja monessa muussakin maassa, niin sen pitää tehdä. Miten se on tehty? Sieltä löytyy hyvin paljon kerrottavaa. Hiilijalanjäljestä riittää kerrottavaa, vaikka kuinka paljon sen tiedämme. Ja niin ikään sitten tässä on tämän tuotteen niin kuin oma LCA, joka on tehty, raaka-aineet, komponenttien valmistus, valaisin valmistus, käyttö, end of life. Eli täältä nyt pitäisi löytää sitten joku sellainen kärki siihen viesti, jolla voidaan lähteä liikkeelle luomaan sitä viestintää, kun kaikkea tätä ei voida kerralla kertoa. Ja täältä se löytyi. Tässä on nyt sitten, pitää käyttää vähän niin kuin toimittajan tai tämmöisen analyytikon silmälasia. Eli 96,4% päästöistä tulee näiden lamppujen käytöstä. Eli jos ryhdytään näistä lampuista kertomaan jotain strategista viestiä, niin luonnollisesti silloin kuluttajat ja ne käyttävät ovat varmasti ne ostajat tärkein kohderyhmä, että se priorisointi löytyi jo tässä kohdassa. Ja käytöstä voidaan puhua eri tavoin, voi olla suuria kriittisiä yhteiskunnallisia tällaisia toimintoja, joissa tarvitaan tätä valaistusta, miten siellä sitä voidaan sitten käsitellä ja vähentää, ja samoin asiakkaiden kohdalla, pitäisikö meidän vähentää valaisimien käyttöä. Tästä löytyy monta tämmöistä kysymyksen asettelua. Sitten kun kävin katsomassa tämän yhtiön vastuullisuusstrategiaa, niin sieltäkin löytyi mielenkiintoisia asioita. Esimerkiksi elinkaaripalveluiden kehittäminen, että ei pelkästään tuoteta näitä valaisimia, vaan myös palveluja siinä rinnalla, jotka vievät kestävää kehitystä eteenpäin. Ja sitten tämä valon vaikutusten ymmärtäminen ja vuorokausirytmin tukeminen. Se on toinen tämmöinen minua kiinnostava asia, jonka löysin täältä. No niin, tässä onkin sitten on jo kolme tämmöistä aika mielenkiintoista asiaa, eli tämä, että CO2-päästöt ovat niin kuin ihan kaikkein suurimmalta osaltaan tätä lampun käyttöä, ja että yhtiö kehittää elinkaaripalveluita sekä ymmärtää valon vaikutusten ja vuorokausirytmin tärkeyttä. Näistä olen yrittänyt tämmöisen kotitekoisen viestimallin tehdä, ja nyt haluaisin sen sanoa, että tällainen työ tehdään aina yhdessä asiakkaan kanssa, workshopataan. Eli ei se mene niin, että joku konsultti tekee ne viestit, vaan ne pitää todellakin omistaa ne viestit, ja ne pitää sieltä pusertaa workshopeissa, tämmöisissä työpajoissa esiin. Mutta mä nyt tein tämän ihan vaan näyttääkseni, että miten tämä malli toimii.
Mä olen käyttänyt tässä tämmöistä Message House-viestimökkimallia, ja Message House toimii visuaalisesti. Sinne tähän niin kuin katto-osastolle kerätään kaikkein tärkeimmät viestit, tai tärkein, ja se on semmoinen viesti, että se pitää mennä läpi siinä sitten kaikessa viestinnässä ja kaikissa esitelmissä ja kaikissa lehtijutuissa ja kaikissa verkkojutuissa. Tätä pitää tavallaan korostaa, tätä pääviestiä, kun siihen on päädytty siellä työpajassa. Ja nämä viestit on siis, tämä on niin kuin mindmapin. Nämä ei ole mitään semmoisia, niin kuin, että laitetaan sanat suuhun ja täytyy käyttää juuri näitä muotoiluja, vaan jokainen saa kertoa näistä omalla tavallaan, mutta se viesti pitäisi sieltä löytyä. Ja sitten sitä pääviestiä kannattelee 3 alaviestiä. Ja tämä on tämmöinen retoriikan sääntöjen mukainen juttu, että yleensä on niin kuin 3 alaviestiä, A, B, C, 1, 2, 3. Jostain syystä meidän aivot niin kuin jotenkin muistaa, siihen tulee semmoinen rytmi, kun on 3 jotain. Jos on 2, niin siinä on vähän liian vähän, ja 4, niin se tuntuu jo kankealta. Totta kai näitä malleja saa sitten itse muokata parhaansa mukaan. Mutta nämä alaviestit kannattelee tätä kattoa. Ja ne alaviestit, ne voidaan valita esimerkiksi kronologisesti, ja se tarkoittaa sitä, että kerrotaan, että tämä yhtiö, mitä se teki ennen ja miten se perustettiin sitten tässä ja nyt, voisi olla 2. viesti ja 3. viesti voisi olla, että mihin tässä ollaan menossa. Tai sen voi temaattisesti rakentaa, että tässä yhtiössä on vaikka eri liikealueen osastoja, yhdellä osastolla tehdään yhtä ja toisella toista ja kolmannella kolmatta. Tai jotenkin todisteellisesti voidaan kertoa esimerkiksi CO2-kehityksestä, vaikka on nyt valaisimien kohdalla, että vielä 10 vuotta sitten niin päästöt olivat tällaisia ja sitten on tehty tätä ja tätä ja nyt on saatu hyviä tuloksia. Eli nämä 3 alaviestiä, ne kulkee käsi kädessä, vaikka ne on itsenäisiä, niin ne kuitenkin tukee toisiaan ja ne kaikki kannattaa sitä pääviestiä, sitä kattoa siellä. No niin. Katsotaan, miltä tämä nyt näyttää, tämä Message House Green LED, jonka tässä nyt sitten rakentelin noiden viestien pohjalta, joita tuolta materiaalista hain. Minusta niin tämmöinen olisi niin kuin brändin kannalta niin aika valaiseva pääviesti, että Green LED ymmärtää valon vaikutuksia. Ja se tarkoittaisi sitten sitä, että se sekä vaikutuksia tai ihmisiin ja ihmisten uneen ja tähän niin kuin yön ja päivän tasapainoon ja meidän työkykymme riippuen siitä, miten hyvä valaistus on, mutta myös valon vaikutuksia esimerkiksi kriittisissä yhteiskunnallisissa toiminnoissa siitä sen tärkeydestä. Ja alaviestinä voisi käyttää tätä vuorokausirytmiä esimerkiksi, puhua siitä, tämä 1. Vuorokausirytmi on tärkeää, koska se vaikuttaa terveyteemme, tasapainoon, ja tasapaino tässä voi olla myös niin kuin vapaa-ajan ja työajan välinen suhde. Ja työkuntoomme, siis esimerkiksi kun pimeässä täällä Pohjolassa talvella lähdetään töihin, niin miten se vaikuttaa meidän psyykkeeseen ja näin poispäin. Tämä voisi olla yksi sellainen alaviesti, jota voisi käyttää pitämään tätä kattoa ylhäällä. Toinen alaviesti voisi olla sitten kertoa siitä, että Green LEDin tuotteet ovat sertifioituja ja tarkastettuja. Nyt on myös se EPD tehty ja kertoa siitä jonkun verran, mitä se toi esiin. Mutta niin kuin pohjimmillaan siinähän on sitten tavallaan evidenssi, eli Green LEDin tuotteisiin voi luottaa, kun pystymme näyttämään kaikki tämän evidenssin tästä näin, että miten näitä tuotteita on tuotettu ja miten on noudatettu sitten vastuullisuutta siinä tuotannossa. Ja sitten tämä 3. alaviesti, niin se voisi niin kuin olla sitten, siinä voisi nostaa tämän, että Green LEDin elinkaariarvioanalyysi osoitti, että tämä käyttösähkö on niin kuin suurin päästölähde heidän tuotteissaan.
Mutta Green LED, kaikesta tästä, mitä nyt on aikaisemmin sanonut, niin voisi sanoa, että he kyllä voivat kutsua itseään asiantuntijoiksi tällä alalla sekä niin kuin valaisimien tuottajana, mutta myös tämän kestävän kehityksen asiantuntijoina, siis vastuullisuuden asiantuntijoina. Ja näin ollen he voivat niin kuin toimia partnereina asiakkaidensa kanssa ja lähteä niin kuin tekemään prosessia siitä, että miten tätä sähkön kulutusta voidaan sitten vähentää. Ja se voisi olla yksi tämmöinen brändiä kannatteleva tapa niin kuin nostaa sitten niitä viestejä sieltä. Ja sitten katsotaan vielä näin. Niin sitten kun on saatu nämä viestit tavallaan paikoilleen, että mistä me puhutaan, ja kun on saatu myös niin kuin tavallaan koko se organisaatio, firma esimerkiksi, tai se osasto, näiden samojen viestien taakse niin, ettei sieltä firmasta tule kakofoniaa, vaan että nämä pysyvät nämä viestit kasassa ja järjestyksessä, niin sen jälkeen sitten ryhdytään katsomaan, että missä näitä viestejä käytetään ja missä muodossa, mitä me kerromme medialle tästä, minkälaisia verkkosivujuttuja kerromme, mistä puhumme podcasteissa, esitelmiin, miten me nostamme nämä asiat ja miten me hyödynnämme tätä somessa. Mutta siis niin kuin, se, mikä on niin kuin tavallaan vanhanaikaista viestintää, niin silloin lähdetään kanava-ojossa aina niin kuin ensin valitsemaan sitä kanavaa ja ehkä puhutaan kohderyhmistä, mutta ne viestit vähän unohtuu. Mutta mikäli halutaan niin kuin järjestystä tähän, että miten sitä läpinäkyvyyttä voidaan tuoda esiin, niin kannattaa uhrata aikaa myös niin kuin näiden viestien käsittelyyn ja etsimiseen ja luomiseen, koska se materiaalin määrä on valtava ja siinä on se suuri haaste. Ja sitten tähän liittyy ihan lopuksi niin sitten vielä semmoinen seikka, pitää tehdä päätöksiä, pitää priorisoida. Jonkun pitää valita, että nyt mennään näillä viesteillä. Just viestinnässä on kaikkein vaarallisinta se, että ei pystytä priorisoimaan ja sitten siitä tulee vähän semmoista laimeeta ja silloin se ei mene se viesti läpi myöskään. Tässä vaaditaan kyllä, että valitaan, että näillä viesteillä mennään. Näitä viestitaloja voidaan tehdä vaikka kuinka monta, ja tätä voidaan muuttaa jo vaikka ensi viikolla tarpeen myötä. Että nämä ei ole mitään niin kuin strategiadokumentteja, jotka niin kuin jää jonnekin ohjaamaan toimintaa vuosiksi, vaan tämä on siis tämmöinen mindmapping-työkalu, jotta me pystyisimme paremmin niin kuin käsittelemään sitä materiaalin määrää ja käyttämään sitä viestinnässä silloin, kun meillä ei ole niitä semmoisia uutislogiikan määrittelemiä teräviä uutisia, joita helposti niin kuin saa sitten läpi somessa tai tuolla mediassa, tämä on hyvin tärkeää, että yritykset ja laitokset itse niin kuin tavallaan itse muotoilevat ne omat viestinsä ja sitten hyvin määrätietoisesti lähtevät niitä sitten viemään eteenpäin. Että tässä oli nyt tämmöinen puolen tunnin crash-kurssi tähän, että mitä se strateginen viestintä on. Ja jos tämmöisen strategisen viestintätalon tekee, niin sen voi myös sitten, sen kanssa voi mennä sinne viestintäosastolle. Anteeksi. Niin sen kanssa voi mennä sinne viestintäosastolle kyllä sitten ja pyytää niiltä viestintähenkilöiltä apua. Kiitos Johanna esityksestä. Oli erittäin hyvä ja valaiseva. Nyt voisi ehkä kysymyksiä ottaa, jos on sinun puolelle. Oliko tullut vielä kysymyksiä? Täällä on Kaisa Varis. Kuinka paljon viestinnän asiantuntijan pitäisi perehtyä elinkaarilaskentaan, että pystyy tekemään uskottavaa vastuullisuusviestintää? No itse olen käynyt peruskursseja, muun muassa tämän SIMA Pro-peruskurssin, jota
oli tässä Green, Simaprota oli käytetty GreenLEDissä, se on semmoinen laskentaohjelma. Mutta se ei tarkoita sitä, että minä pystyn käyttämään sitä ohjelmaa, enkä välttämättä niin kuin en pystyisi. Mutta ymmärrän ne periaatteet, millä tavalla se laskenta tehdään, missä järjestyksessä eri momentit tehdään ja miksi. Mutta sitten se, niin kuin se, ihan se niin kuin yksityiskohtainen tieto siellä ja mistä jostain eri kirjastosta etsitään jotain tietoa digikirjastosta, niin sille tasolle en pystyisi tekemään tämmöistä laskelmaa itse, mutta ymmärrän, miten se tehdään. Joskus mä oon verrannut tätä vähän niin kuin johonkin autolla ajamiseen, että en rakenna autoja, mutta osaan hirvittävän hyvin kyllä ajaa autoja, ymmärrän liikennesäännöt. Niin tässä on ehkä vähän samanlainen tilanne, että ei tarvitse viestinnän ihmisten itse niitä LCA-laskelmia tehdä, mutta pitää tietää, miksi niitä tehdään ja miten niitä tehdään. Kiitos vastauksesta. Kyllä tässä tosiaan paljon asiaa, mihin pitää perehtyä. Voisin kysyä sellaiset, minkälaista tämä vastuullisuusviestintä tällä hetkellä yrityksissä on, että kuinka hyvin ollaan päässyt tähän ytimeen tässä, ja onko esimerkiksi Suomen ja Ruotsin välillä tässä eroja? No mielestäni ei tällä hetkellä ole Suomen ja Ruotsin välillä paljonkaan eroa. Unohdin alussa mainita sen, että istun nyt Malmössä, siis jos se jäi joltakin ymmärtämättä. Mutta näkisin, että vastuullisuusviestintä on jotenkin, se oli aikaisemmin vähän niin kuin omassa kuplassaan, ja varsinkin, ja sitten se tuli sinne corporate communicationin puolelle, kyllä, alkoi tulla ja siellä ymmärrettiin, mutta tämä markkinointipuoli jotenkin oli aina erillään ja pysytteli siitä vähän erillään, mutta mielestäni nyt alkaa niin kuin toimia se vastuullisuusviestinnän ja markkinointiosastojenkin yhteistyö aika hyvin, ja harvemmin enää näkee sellaisia todella avoimia, pahoja greenwashing niin kuin ojaan ajoja, joita aikaisemmin saatto nähdä aika useinkin. Kiitos. Siellä oli vielä joku ilmeisesti Kaisan kysymystä täydentänyt, että miten niistä kerrotaan halutulle kohderyhmälle. No niistä voi eri tavoin kertoa. Siis lähtökohtaisesti haluamme, että viesti menee perille. Ja näin ollen pitää sitten myös katsoa, että miten se kohderyhmä ottaa vastaan viestejään ja ymmärtää ne ja milloin, mitä kanavia pitkin. Ja haluaako, siinäkin on suuri ero, että jos on, niin kuin, jos on jotenkin niin kuin suhtautuu negatiivisesti viesteihin, niin silloin niitä on vaikea ottaa vastaan. Niin kaikki tämmöinen niin kuin pitäisi ensin niin kuin selvittää siinä. Ja sitten siinä voidaan niin kuin miettiä erilaisia strategioita, että esimerkiksi asiantuntijoiden käyttöhän on tietysti tärkeää ja että firmoista tulee, firman johto on niin kuin valmis kertomaan näistä asioista. Se voi olla hyvä tapa saada viestiä eteenpäin, koska se osoittaa, että se on tärkeää sille firmalle. Ja mä ehdottaisin, että jos esimerkiksi kohderyhmä on sanotaan vaikka media, niin kannattaa niin kuin kutsua heitä semmoisiin taustoittaviin tapaamisiin. Eli kutsuu paikan päälle ja sanoa, että hei, me haluttaisiin, jos teillä on aikaa, niin me haluttaisiin nyt opettaa ja esitellä vähän niin kuin tässä, että miten me tehdään tätä meidän vastuullisuustyötä. Että olisiko teillä mahdollista tulla vierailulle, niin mielellään me käyttäisimme aikaamme siihen. Et ei mitään sellaista, että vaaditaan, että tarkoituksena olisi, että sieltä tulee joku juttu, vaan nimenomaan taustoittavia tapaamisia toimittajien kanssa, niin se on yksi tapa niin kuin nostaa sitä heidänkin osaamista tällä alalla ja sitten sen myötä sitten tämä viestinnän laatu paranee. Opiskelijoille kerrotaan tällä tavalla, niin kuin tässä ja nyt esimerkiksi, eli se riippuu vähän siitä kohderyhmästä, miten niille kerrotaan. Pääasia on, että ne viestit on pohjimmiltaan samat kaikille, mutta se tapa, miten ne paketoidaan ja kerrotaan, niin se voi erota aika paljonkin riippuen kohderyhmästä. Kiitos.
taidamme nyt siirtyä ohjelmassa eteenpäin, mutta Johannalle voi varmaan jättää tuonne chattiin vielä kysymyksiä, jos vielä tulee. Joo. No niin, kiitos paljon. Joo, kiitoksia tosiaan Johannalle ja jättäkää toki chattiin lisäkysymyksiä Johannalle ja toki Johanna, jos vaan kerkeet, niin vielä meidän seuraavaksi. Loppupäivän osalla varmasti on mielenkiintoista asiaa vielä tiedossa, mutta siirrytään ohjelmassa eteenpäin ja seuraavaksi meillä on sitten vuorossa Kouvolaisen Perttu, liiketoiminnan strategi Impact Agency Fabrikilta ja otsikolla vastuullisuus ei näy päälle päin, mitä kannattaa kertoa. Ja Pertun esitys on jaettu kahteen osaan ja mennään nyt ja aloitellaan ensimmäisellä osalla. Kuulossa kaikki on hyvä, jos istuu ja laittaa tämän kameran päälle, niin näkee, että tämä on enemmän ihmisiä. Joo, se voi olla ihan hyvä. Ja käytetään mikki. Joo. Paitsi, että se jakaa sitä ei ole syystä, se jakaa näytä näin. No niin. Okei, hyvää päivää kaikille. Ja etänä myöskin, mä voisin tehdä sen, että aina tehdään tämän koneen kameran päälle. Kiitoksia tästä mahdollisuudesta puhua tämän aiheen ympäriltä äärimmäisen tärkeä, niin kuin äsken Johanna kertoi, niin me ei voida liikaa alustaa näitä aiheita tai taustatta. Tosi usein viestinnässä niin puhutaan vähän niin kuin itselle, että ihmiset ymmärtää sen, mistä me ollaan puhumassa, mutta näinhän todellakaan ei ole. Ja tämä vastuullisuus kokonaisvaltaisena asiana on yksi tyyppi esimerkki siitä, että vastuus tarkoittaa tosi laajaa asiaa ja hyvin eri asioita eri ihmisille. Tuossa äsken erään tämän seminaarin osallistujien kanssa muutama sana kerrottiin vaihtaa ja hän kertoi, että kokeneetkin liiketoiminnan tekijät saattaa ajatella, että se koskettavaa ympäristövastuuta. Tämä on nyt jaettu sillä tavalla tämä esitys ennakoiden ehkä tylsyyttä tai mitä vaan, niin kahteen osaan. Ja tässä alussa käyn vähän niin kuin taustoja läpi, että miksi tämä on ylipäätään tärkeää, vaikka te sen saatte hyvin tietääkin, niin kertaan sen ja menen vähän sitten siihen, että miten liiketoiminta pitäisi rakentaa, että siitä voi myöskin kannattaa vastuullisuusviestintää tehdä. Ja siinä toisessa osiossa enemmän esimerkkejä ja käytäntöä ja mennään sitten siihen ihan niin kuin konkretiaan tarkemmin. Aloitetaan sillä, että tässä tämä kaveri, tämä Verne on EU tämmöisen kuluttajien puolesta. Se on 30, muistaakseni se käsittää 150 eri kaupallisen alan toimijaa, kokonaisuutta, liittoa ja sen kaltaista, plus sitten edustaa käytännössä kaikkia jäsenmaita. Ja heidän pääviesti, kun he loppaa nyt EU:ssa tätä vastuusviestintää, on se, että tämmöinen hiilineutraalius ei ole koskaan totta. Sen väittäminen, että ollaan hiilineutraali 2030 tai 25 tai 50, niin se ei voi pitää paikkaa. Toiminnasta jää aina syntyy jälkeä. Komissio on tarttunut tähän tosi voimakkaasti ja valmistelee parasta aikaa. Ruotsi on puheenjohtajamaana ja katsotaan, minkälaisia puoli vuotta, niin siis on lyhyt aika EU-tasolla. Mutta voimakas tahtotila on siihen, että ihmisiä ei täällä voi johtaa harhaan. Tämä on niin kuin viestinnän kannalta aika keskeinen asia. Kannattaa seurata tätä. Ja tälle on hyvä syy, että miksi tähän on näin voimakkaasti tartuttu. Osaako joku täällä sanoa, että kuinka monta, otetaan vaikka salista ensimmäinen, että kuinka monta ympäristömerkkiä EU:ssa on käytössä?
10. Joo, 200 on aika hyvä arvaus, että, tai tieto. No nyt me ajatellaan, että merkkejä on tuon verran käytössä, niin me pystyttäisiin ehkä niistä 2-3 sanomaan tälle lonkalta, mutta aika haastavaksi menee tunnista, mikä niistä on niin kuin mitäkin tarkoittava. Ja siinä on syynsä, että komissio on huolissaan siitä, että tätä vihersiirtymää tai tätä vastuullisuustrendiä halutaan käyttää myöskin viherpesuun, tai sitä käytetään viherpesuun. Ja ihmisten kuluttajien harhaanjohtamiseen, ihan niin kuin monta muutakin mainonta viestinnän asiaa. No, sitten jos katsotaan, että ihan niin kuin heidän tutkimusten mukaan, että kuinka iso osa niistä on selkeästi liioteltu ja jopa täysin vääriä tai harhaanjohtavia, niin 40% oli se tuo sitten, että vaikka se ajatellaan sitä, että mun mielestä se on 2/5 on aika paljon siitä, että joku suoraan valehtelee. Ja tälle on niin kuin hyvä tausta sille, että tälle vastuullisuusviestinnälle niin tämä viherpesu tullaan, siitä tulee jäämään kiinni ja se tullaan kitkemään pois ja tulevaisuus tulee tuomitsemaan meidät näistä typeryksistä, mitä me nyt tehdään. Ei kannata lähteä siihen leikkiin. No nyt tämä on Suomessa tehty viime vuonna Kuluttajaliiton tutkimus. Että onko meidän kuluttajien helppo arvioida, mikä on aidosti kestävää ympäristön kannalta? Saati, että se olisi vaikka sosiaalisesti kestävää tai mitä se vaikutus, mutta ihan vain ympäristön kannalta. Ja alle 1/4 sanoo, että se on heidän mielestään niin kuin helppo ja on ok. En mene niin avoimiin kommentteihin ollenkaan, mutta ajatellaan sitä, että 2/3, joka pitää sitä epävarmana tai ennen kaikkea, että se ei ole helppo. Ja tämä on niin kuin Suomessa, jossa me ollaan aika tiedostavia ja ärhäköitäkin tämän asian suhteen. Mutta kysyttäessä, niin meidän on tosi vaikea siihen. Tämä on siis kyselytutkimus, eikä edes korvaisu. Ja tämä kestävyysväite, mitä brändit tai viestijät väittää, niin tullaan kyseenalaistamaan. Kannattaa olla aika tarkkana, että mitä sitten sanoo, mutta ei sinällään ei huolta sen suhteen, että kyllä tässä on niin kuin paljon hyviäkin asioita, mistä voi viestiä. No toinen kysymys sitten, kun mennään näihin ympäristömerkkeihin, mitä Suomessakin käytetään, se varmaan se 200, niin mitkä niistä on viranomaisten oikeasti hyväksymiä, tai mitkä on kaupallisten toimijoiden itse kehittämiä, niin tämäkään ei ole kovin häävitä lukema viime vuodelta. 1% sanoo, että on erittäin helppoa tunnistaa, että mikä näistä on virallista. Ja sitten 10 sanoo, että no kyllä nyt suurin piirtein tajua, että mistä on kysymys. Loput sanoo, että ei. Me en tiedä, jos teiltä nyt kysyttäisiin kaikki, jotka tähän osallistutte, että miltä teistä tämä tuntuu. Että onko tosi helppo tunnistaa, että mitkä on vaikka viranomaisten tai standardien mukaisia, tai joku valvoo sitä toimintaa ja mitkä ei. Mitkä vaan on väitteitä, että tämä on kestävä tai vihreä tai mitä vaan. Tätä taustaa vasten, koska nyt tämä trendaa ja ihmiset haluaa, lähtökohta on se, että ihminen aina haluaa olla hyvä. Se on joku sairaus aiheuttaa sen, että se haluaisi niin kuin pahaa maailmalle tai toiselle ihmiselle, vaan ihminen haluaisi tehdä hyviä valintoja. Joten se trendaa. Ihmiset on kiinnostuneita siitä, että sitä käytetään hyväksi. Vähän niin kuin aikoinaan kuin tupakan markkinointi, että sitten se tuli kielletyksi tupakan markkinointi semmoisenaan, ne piti miettiä, että miten siitä tuli mentholsavukkeita ja tuli nuorisosavukkeita ja filterillisiä ja paahdettua tupakkaa ja niin edelleen. Ja 10 vuosia vältettiin sitä sanomasta, joka tiedettiin jo 60-luvun alussa, että se aiheuttaa syöpää. Ihan sama logiikka siinä, rahan tekemisen logiikka tässäkin viestinnässä on taustalla. Komissio on vahidas. Viranomaiset kyllä tekee töitä, mutta se on vahidas. No sit puhun, mun nimi olisi Perttu ja mä toimin liiketoiminnan strategina, olen mainostoimistotaustainen. Ja ihan lyhyesti siitä, että meidän toimiala on valtavasti syypää tähän ylikuluttamiseen myös. Mitä paremmin mainostoimistot on työnsä tehneet tai viestijät on työnsä tehneet, niin se enemmän maailmassa on osattu kuluttaa asioita ja hankittu oma arvontuntoa tai turvallisuuden tunnetta sitä kautta, että ollaan hankittu uusia asioita. Me ollaan liitytty semmoiseen liikkeeseen ja semmoiseen ajatteluun mukaan, jossa liiketoimintojen kautta, yritysten ja organisaatioiden kautta voidaan nopeuttaa
sitä muutosta hyvää. Käytetään sitä energiaa, käytetään sitä voittoja, sitä voimaa, mikä yrityksillä ja organisaatioilla on maailman paremmaksi muuttamiseen eikä huonommaksi muuttamiseen. Ja ymmärrän näin, että sillä mandaatilla olen täällä myöskin puhumassa. No, ensimmäinen asia, tämä kokonaisvaltaisuus. Otan esille vähän karkean esimerkin, puhun muutaman sanan orjuudesta. Tämä nykyinen tilanne, että toimitaan lain mukaan, mitä sanotaan, että tämä on vastuullista. Suomessa on niin vaativa lainsäädäntö, että se on sitten vastuullista. Kieltämättä Suomessa on vaativa lainsäädäntö ja monta asiaa hyvin. Sanoisin, että top 10% suomalaiset yhtiöt on globaalisti aika monella mittarilla. Mutta riittääkö se? Se lain mukaan toimiminen on johtanut tähän meidän nykyiseen noin 3 asteen lämpenemisvauhtiin. Vähintään 2,5 asteen lämpenemisvauhti. Se on johtanut siihen naisten palkkaeroon tai se on johtanut tähän meidän nykyiseen niin kuin ymmärrykseen vaikka etiikasta ja ketä voi käyttää hyväksi. Että yhden lajin ihmisen hyvinvoinnin eteen ollaan kaikkia muita lajeja valmiit kurmuuttamaan. Ja käytän tässä semmoista esimerkkiä. Tänä aamuna kuuntelin semmoista kirjaa Yhdysvaltain historiasta, jossa käsiteltiin Yhdysvaltain niin kuin tilanteesta tänä päivänä, jossa myös historia peilaa voimakkaasti. He pitää edelleenkin George Washingtonia esimerkiksi huipputyyppinä vapauden puolesta puhujana. Ja silloin kun hallinto toimii väärin, niin kansalaisten pitää ottaa siitä niin kuin niskalenkkiä ja ruveta tekemään paremmin. Mutta on ollut pahoja säröjä siinä, että ne Yhdysvaltain liittovaltion perustajat oli monet suurorjan omistajia, suurtilallisia. Ja siitä syntyy tänä päivänä hässäkkää. Siellä on särö siinä heidän, niin kuin hyvä, on tehty paljon hyvää, mutta jostakin on jääty kiinni, että näin ei ole, että tämä ei ollut kestä päivä. Mitä, jos me ajatellaan, että me ollaan tosi vaikka sosiaalisesti vastuullisia tai me pidetään omasta henkilökohtaisesta hyvää huolta, mutta samaan aikaan saastutetaan tai toisinpäin ollaan hyvin ympäristövastuullisia, mutta samaan aikaan teetetään asiat vaikka Intiassa, jossa poljetaan ihmisoikeuksia. Me tullaan tästä kaikista jäämään kiinni. Eli tämmöinen kokonaisvaltaisuus on se, vaikka se lisää hieman työmäärää, mutta kun ne kerralla tekee sen oman työnsä, selvitystyönsä siihen, niin se auttaa valtavasti. Tämä ehkä tämä kaikista ensimmäinen asia tässä on tämä kokonaisvaltaisuus. Ja miten me sitä lähestytään, niin ensimmäinen on tämmöinen heräämisvaihe. Kun ymmärtää omat vaikutukset, niin se on aika turvallinen olotila. Jos ajatellaan, mikä ero on lapsilla ja yritysjohtajilla, niin yritysjohtajat ei todellakaan pidä yllätyksistä. He tekee kaikki päätökset niin, että eivät tulisi yllätyksi. He ei halua sitä, että joku asia pompahtaa. Jos ymmärtää oman vaikutuksensa ja sen lisäksi ymmärtää vielä sen, että mitä maailma odottaa minulta tai meidän brändiltä, mitä meidän keskeiset sidosryhmät tai asiakkaat odottaa, ja aika paljon turvallisempi strategia, ehkä turvallisen mahdollinen strategia voidaan valita. Mutta oman vaikuttavuuden ymmärtäminen, ja tässä yhtenä asiana on esimerkiksi päästövähennyslaskenta tai päästölaskenta, joka ei ole vaikeaa. Sanon vielä uudestaan, se ei ole vaikeaa. Joensuulainen yli 30 miljoonaa vaihtava teollisuusyritys, niin sen toimitusjohtaja teki niin käytännössä niiden keskeisimmän päästövähennyslaskelman viime kesänä vuorokaudessa. Siinä on olemassa apua ja siinä on olemassa järjestelmiä. Ja meillä yleensä yrityksessä on se datakin olemassa. Sitä vaan ei ole semmoisessa jalostetussa muodossa. Eli ensimmäinen vaihe. Ymmärtää oma vaikuttavuutensa. Olipa se sitten oma henkilökunta, asiakkaan siitä mihin. No sitten tämä toinen, tämä grow up-vaihe. Kun tietää, että nyt tämmöinen on meidän vaikuttavuus. Niin mitäs me voidaan, mikä meidän tavoite on? Täälläkin me halutaan toimia. Mitä me voidaan parantaa? Mitä asioita me voidaan parantaa niin, että meidän negatiivinen vaikuttavuus vähenee? Mitä asioita me voidaan parantaa, että meidän positiivinen vaikuttavuus lisääntyy? Aika selkeitä strategisia valintoja. Ja sitten se kolmas vaihe, tämän koulutuksen varsinainen teema, on se show up-vaihe. Eli miten siitä viestitään? Miten me saadaan ihmiset mukaan siitä? Kaikki, ainakin minun ikäluokkani, joka on opiskellut, niin oppi sen, että strategia jää usein mappiin ja jonnekin hyllyyn ja sen tietää johtoryhmä ja ehkä hallitus ja se ei jalkaudu. Miten strategia pannaan elämään? Viestimällä. Miten me saadaan ihmiset innostettua siihen mukaan? Viestimällä. Miten me saadaan asiakkaat tai uudet asiakaskunnat tai meidän kumppanit tai verkostot
kaikissahan niissä on keskeisenä. Viestintä on johtamisen kieli. Ja tämä koko ketju kannattaa tehdä totta kai tässä järjestyksessä. Selvitetään omat vaikutukset. Lähdetään katsomaan, mitkä meillä on, missä asiassa me voidaan ja missä meidän kannattaa parantaa. Kaikki asiat ei ole yhtä tärkeitä. No toinen lähestyminen tähän kokonaisvaltaisuuteen on, että miten se kannattaa pilkkoa sitten, että mitkä asiat siihen sitten kuuluu. Ja ESG on varmaan kaikille teille tuttu. Me lähdetään, koska me kuulutaan tämmöiseen B Corp-liikkeeseen. Tänään on itse asiassa minulla henkilökohtaisesti jännittävä päivä, sillä meidän auditointi on kunnissa. Ja 5:ltä käyn semmoisen meksikolainen kaveri kuulustelee minua tästä. Miten hyvä fabrik oikeasti on. Todista, kun väität näin. Ja se jaetaan siinä tämmöiseen 5 osa-alueeseen. Ympäristö on yksi ja ilmastovaikutukset. Toinen on suorat asiakasvaikutukset ja palvelut ja tuotteet, mitä valmistetaan. Eli miten meidän tekeminen vaikuttaa meidän asiakkaiden toimintaan. Pystyykö ne siellä päässä säästämään, mikä siellä on ne, esimerkiksi Kouppi Kolmosen ja Ylisöruttu puhumaan nelosestakin, niin mitkä sen vaikuttavuudet on. Minkälainen liiketoimintamalli meillä on, miten me voidaan auttaa. Se vipu, yleensä se suuri vipu on asiakkaiden kautta. Annan esimerkin vaikka fabrikista, että jos meitä on 18 tai 20 henkeä, niin meidän kierrättäminen ei kovin paljon maailmaa pelasta. Totta kai se tehdään ja se kuuluu meille. Mutta se, mitä me saadaan auttaa meidän asiakkaita, se vipuhan on valtavasti erilainen. Sitten tätä henkilöstön kannalta, että minkälainen vaikutus meillä on henkilöstöön. Psykologisen kuormittavuuteen tai kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin tai turvallisuuteen. Omana itsenä olemiseen, omien kykyjen käyttämiseen, oman kehittymiseen ja niin edelleen. Vaikka niin, että voiko meillä sopia kokouksia kello 17 jälkeen, jos kaikki on Suomessa, kun ei ole tarvetta sopia myöhemmin. No sitten hallinnon näkökulmasta, tämä on PK-yrityksessä varsinkin kohtuullisen helposti hoidettavissa oleva asia, mutta miten me voidaan niin kuin hyvän hallinnon ja läpinäkyvyyden kautta. Tämä on mielenkiintoinen asia sitäkin kautta, että meille tulee raportointivelvollisuus isommille yhtiöille tästä vuodesta eteenpäin. Tämä ensimmäinen tilikausi 23, milloin tämä raportointivelvollisuus on jo olemassa. Ja tullaan näkemään eritasoisia vastuusraportteja paljon. Ja sitten tuo yhteiskuntavastuu, eli niin kuin sosiaaliset vaikuttavuudet. Tämäkin on mielenkiintoinen, kun siihen on nyt perehtynyt tarkemmin, ja siinä on valtavasti oppimista myöskin. Me ollaan ajatellut tätä business as usual, että ei meillä oikein ole tämmöisiä ongelmia, mitä maailmalla on, mutta meillä on omia asioita, me voidaan aina parantaa myöskin Suomessa. Lähtien naisten asemasta tai diversiteetistä. Ja otetaanko me kaikki ihmiset mukaan aidosti? Voiko työntekijät päästä vaikuttamaan yhtiön asioihin ollenkaan ja niin. Mikä yhteiskunnallinen vaikuttavuus? Jos me tehdään vaikka tämmöistä ja tämmöistä palvelua, mutta jos me muutettaisiin tätä, niin työllistäisikö se enemmän vaikka paikallisia yrittäjiä tai näin poispäin. Tämä on kiinnostavaa sitäkin kautta, että kun ollaan Pohjois-Karjalassa, niin pohjois-karjalaiset yritykset on äärimmäisen kuuliaisia ja hyviä yrityksiä ja hyviä yrittäjiä löytyy. Mutta voidaanko vielä miettiä sitä, että se lain mukaan toimiminen ei ole se aina. Se ei ole tavallaan se maksimisuoritus, mihin pystytään. Vai pystytäänkö parempaan? Voidaanko valmistaa asioita myöskin lähellä? Meillähän on semmoinen mielenkiintoinen piirre tässä suomalaisten näkökulmasta, että melkein kaikki asiat, mitä me käytetään, on valmistettu jossain muualla kuin tässä meidän niin kuin, ja niiden valmistukseen käytettävää energiaa tai sitä raaka-ainepiirtoa tai muuta, niin ei lasketa meidän hiilijalanjälkeä. Vaan käytännössä kiinalaisten ja kaukoidän. Se kiinalaisten iso hiljaajakin osittain koostuu siitä, että me, jotka niitä palveluita ja tuotteita ostetaan, niin me on työnnetty tavallaan se heille alun perin halvempien tuotantokustannusten takia niin sinne heille valmistettavaksi. Mutta jos tätäkin jakoa käyttää, jakaa tämän 5 ja miettii oman vaikuttavuuden näiden kaikkien kannalta, niin on jo tosi pitkällä. Sanoisin vielä ehkä tästä semmoisen, että kun ajatellaan näin strategisia valintoja, että mihin keskittyy ja mitä lähtee tekemään, niin tässä ehkä on hyvä todeta se, että
minun mielestä ei kannata tehdä liiketoimintastrategiaa ja vastuullisuusstrategiaa erikseen. On vain yksi strategia. Ne vastuulliset valinnat on osa niitä liiketoiminnan valintoja. Jos ne ei tähän asti ole ollut, niin tästä eteenpäin ne kannattaa olla. Miten kestävästi me voidaan toimia? No, nyt kun te ollaan menty siihen pisteeseen, että organisaatio on ruvennut mittaamaan, se pystyy arvioimaan ja se lähtee kehittämään, niin ehkä kolme semmoista prinsippiä, että miten sitä voi kannattaa viestiä. Tässä Johanna aikaisemmin puhui lyhyesti tästä aiheesta, mulla on tästä muutama esimerkki sitten myöhemmin myöskin, että tai tästä kokonaisuudesta, että miten brändit onnistuu viestimään vastuusviestinnässä hyvin. Tämä on aika selkeää, että tehdään tosi läpinäkyvästi asioita. Ei ole ollenkaan uskottavaa, että Fabrik kertoo teille, että me ollaan vaikka tosi hyviä kaikessa. Vähän niin kuin luottamus ihmistenkin kanssa, että jos ei ole mitään säröä, niin aika epäuskottavaa se on se. Totuus tuskin tulee silloin kuulluksi. No toinen, kaikki viherpesu, kaikki semmoiset niin kuin oikaisut ja väitteet, ja missä lähtee tavallaan vähän niin kuin mopo keulimaan, että kyllä me oikeastaan ollaan näin hyviä. Ja kannattaa, kun jos ajatellaan sitä, että sä kehität toimintaa, niin jos sä kerrot siitä, mitä sä teet, kerrot vain siitä, mikä on oikeasti totta. Ja kerrot myöskin niistä, missä on epäonnistuttu tai mitä ei vielä ole aloitettu, on äärimmäisen hyvä vastuus viestittää. Ja kolmas asia, niin tee se samalla tavalla kuin teet omaa brändiä. Se ei ole erillinen asia. Jos sä viestit jostakin asiasta, vaikka uusien tuotteiden lanseerauksesta tavalla yksi, niin ei sinun kannata vastuullisuusasioista viestiä tavalla kaksi. On vain yksi brändi olemassa meillä. Sama koskee, kun sä rekrytoit tai teet mitä tahansa henkilöstä viestintää. Se on ihan sama asia. Tämä on mielenkiintoinen huomio siinä, että jos kiinnostaa ja googletatte vaikka tai otatte selvää, että miten maailman isoimmat brändit viestii, niin ne viestii tosi taitavasti ja sen tunnistaa. Niitä rekryviestintäkin tunnistaa heti. Jos pistää logon peittoon, niin tunnistat heti, että kenestä siinä on kysymys. Meillä on vähän sellainen tapa, niin kuin pienemmässä päässä, jos meillä ei ole resursseja, niin ruveta keksimään uusia asioita kerta toisen jälkeen. Ja ne isot, joilla on paljon resursseja, niin ne toimii johdonmukaisesti. Mutta tämä erottuvasti niin kaiken viestinnän ja omalla tavallaan innostavasti, kiinnostavasti on tietysti kaiken keskiössä. Kaista kaikista turhinta viestintää on se, mitä kukaan ei huomaa. Kaikki siihen käytetty energia on mennyt hukkaan. Se ei kiinnosta ketään. No, konkretisoin vielä sitä hieman. Tässä on tämmöisiä vähän latteuksia seuraavaksi tulossa. Ei kannata sanoa ympäripyöreitä, mitään sanomattomia, hyvin yleisiä teemoja. Tämä paikallinen on mun mielestä hyvä esimerkki. Suomessa on jääty kiinni siitäkin, että Espanjassa kasvattu salaatti on pesty ja pakattu Suomessa, niin se on ollut paikallista tai suomalaista. Sen salaatin käyttäjä on kohtuullisen pahasti johdettu siinä harhaan. Mutta jos me ajatellaan ylipäätään tämmöinen, että mitä nämä sanoo niin kuin vihreä tai ympäristöystävällinen. Tai... Ja tätä meillä on tosi paljon. Joka päivä me kohdataan. Jos yhden asian, niin muistatte, niin tätä en suosittele tekemään. On tylsä, on latteita, on helppo kenen tahansa viestinnän ammattilaisen tai toimittajan tulla haastamaan, että mitä sitä tämmöinen tarkoittaa. Semmoistakin on nyt tapahtunut, että Hesarin toimittajat
varmaan muidenkin medioiden, kun minä olen huomannut Hesarilla 2 kertaa, että ne on tarttunut joku yrityksen vastustusväitteeseen, joka on ollut tätä tasoa, ja ruvennut kovistelemaan, soittanut yhden kerran, kun Evasta puhelimeen julkaissut sitä uutisia, että täällä väitetään puuta heitä. En tavoittanut, emme tavoittaneet tätä kommentoida. Ei hyvä. No miten sitten pitäisi viestiä, jos konkretisoidaan sitä? Rehellisesti, läpinäkyvästi, innostavasti. Tämä ajatus siitä, että myöntää sen, mistä on tässä on tällä hetkellä. Nyt me olemme oppineet näitä asioita. Meillä on esimerkiksi metsäyhtiöt ja iso teollisuus, joka toimii Suomessa. Tämäkin on hyvä esimerkki, että suomalaiset isot yhtiöt, kun mennään miljardiluokkaan, ovat aika hyviä vastuusviestinnässä. Kone on korkeammalla tämän vuoden sillä top 500 listalla, se on muistaakseni peräti 20 tai 24 tai joku tämmöinen. Ja ne kertoo avoimesti siitä, että missä ne on menossa siinä niiden vastuullisuustyössä tai energiankäytön uudistuksessa tai vastaavissa. Metsä Group kertoo siitä, että kun niillä on tavoitteena kaikki tehtävät muuttaa tietynlaisiksi, niin niillä on semmoinen laskenta ja julkinen seuranta olemassa siitä, että missä vaiheessa ne on siinä menossa. Nyt ollaan tässä pisteessä rehellisesti, että tämä tapahtuu 24, tämä tapahtuu 25, tämä vasta 28. No sitten kertoo tämmöisiä asioita, että ne on löytänyt asioita, jotka niillä ei ole kunnossa. Näin ei meillä voi vaikka olla. Käytämme hiiltä vuoteen 2025. Ne ei piilottele, vaan ne kertoisi, koska se on joka tapauksessa löydettävissä. Ja olemme jo oppineet, että parhaat kertoo jopa semmoisia, että tehtiin ihan päin seinää. Pahennettiin tilannetta, kun yritettiin tehdä jotakin. Ollaan opittu sitä tämmöistä. Niitä on vähän, mutta niitäkin on. Mitä ollaan just nyt tekemässä? Nyt me konkreettisesti tehdään näitä asioita. Meillä on tämmöinen ohjelma menossa. En tiedä, muistatteko esimerkiksi tämmöisiä palkkatasa-arvoon liittyviä. Nyt en ole ihan varma, että paljonko, montako prosenttia naisten palkka keskimäärin on miesten palkkaa pienempi perusteettomasti Suomessa, mutta se on joku vähän 20%. Nyt jos on 17%, niin pahoittelut, että vähän. Se on jotakin sitä luokkaa. Ja tämä oli mielenkiintoinen. Muistatteko, että Finlayson teki semmoisen kampanjan naisen euro, se möi niitä tuotteita naisille -17% sen takia, että tämmöinen palkkatasa-arvo on niin kuin täysin väärin. Kun he sai sitä niin kuin markkinatoimistuminen tuomion, niin he olivat onnellisia, että tämä saa vaan lisää huomiota, että eihän pitäisi olla niin, että tämmöinen ero olisi. Mutta sitten on tämmöisiä yrityksiä, niin kuin Nokia, suomalainen yhtiö, joka teki oma-aloitteisesti, perkasi läpi sen koko sen tuhansien ja tuhansien työntekijöiden massan, ja korjasi jokaisen palkkaepätasa-arvokohdan, jos sille oli peruste olemassa. Se vaati muutaman kuukauden työn ja maksoi tietenkin paljon rahaa, mutta kyllä se aika hyvältä tuntui, jos ajattelee, että olisiko kiinnostunut olemaan Nokialla töissä, niin tämmöinen tasa-arvopolitiikan konkretisointi tuntui hyvältä. Ne myönti, että heillä on tämmöinen virhe, he selvittää ja he korjaa ja tekivät niin. Ja kertovat koko siitä prosessista, että heillä on tämmöinen menossa. Ja tämäkin on hyvä esimerkki tämä, että kerrotaan, että miten me tätä asiaa mitataan, jos kerrotaan niin tulos. Vaikka että me ollaan nyt saatu 17% vähennettyä, niin miten sitä mitataan? Ihan siis läpinäkyvyyttä, rehellisyyttä, ei yhtään väitettä siitä, että jotain ei pysty. Mun mielestä semmoinenkin panselaini olemassa, kun että ei tarvitse väittää, sen ei tarvitse väittää, joka pystyy näyttämään, niin toimii ihan hyvin. All right. Näytän vaan tämän, sopiko niitä, näytän tämän yhden esimerkin, pidetään se tauko sitten ja käydään ne loput esimerkit ja muuta sitten sen jälkeen. Okei, tähän tauon alle tämmöiseksi keskustelun avaajaksi. Tämmöinen Ganni, kun katsotte, niin löytyy heti vaatemerkki. Sano tylysti, että ei he ole vastuullinen brändi, koska kukaan fashion industriissa ei voi olla. Se ei ole mahdollista tällä hetkellä. Ei myöskään he.
Jos joku muuta väittää, niin valehtelee. Ja he sanoo tuolla, tuo on kyllä harmittavan pienellä, mutta he sanoo tuolla tämä heidän verkkosivulla olevan tekstiä siis suoraan, että mitä he tekevät vuonna 2027, missä he on epäonnistunut tai näin, että minkälaisia materiaali- tai tuotekehitysajatuksia heillä on, miten he ottaa niin kuin ilmastokysymyksiin, minkälaisia toimenpiteitä puhdistuvaan energiaan ja niin edelleen, hankintaketjuihin, logistiikkaan. Eli tosi suoraviivainen, heidän brändille tyypillinen ja hyvin siihen brändiin sopiva tapa viestiä siitä, että sano suoraan, että me ei olla. Suomessakin on yksi tämmöinen firma, joka sanoo tämän kaltaisia asioita, mutta mennään siihen se tauon sitten. Jos sopii, niin pidetään nyt se tauko ja käydään nämä seuraavat esimerkit sitten tauon jälkeen. Tässä tauolla on sitten hyvä ehkä kelata sitä, että mitä esimerkkejä tämän kaltaisesta tai niin kuin läpirehellisestä vastuusviestistä tulee mieleen. All right. Selvä. Tosiaan pidetään tauko tässä välissä alkuperäisen ohjelman mukaan, oli tuossa 20 yli, mutta että voidaan pitää. Välisikin nyt on. Nyt jatketaan vaikka alkuperäisen ohjelman mukaan sinne 20 vai 25 vaille. Hyvä. Ja tietysti jos nyt heräsi kysymyksiä. Totta kai vastaan. Saako kysyä, niin tästä ensimmäisestä osiosta ja chattiin toki voi kirjoitella myös sitten, että kysykää vaan pois tähän mennessä heräsi kysymyksiä. No niin. Katketaan ohjelmassa eteenpäin. Toivottavasti kaikki kerkesi juomaan kahvit ja jotain vähän ottamaan hiukopalaakin. Perttu, ole hyvä. Tämä on toiseen osioon. Oli kiitos paljon. Nyt sitten lisää esimerkkejä. Eli kun tämä Ganni sanoo brändillinen tyypillisesti, en tiedä kenestäkö sitä googlettaa tai halusitte kukaan, mutta tuliko teille mieleen, tuliko kellekään täällä salissa mieleen tauon aikana yhtään sellaista brändiä, joka toteuttaisi vastuusviestintää esimerkillisesti? Tai tuliko etäin? Joo, ole hyvä. Ei esimerkillisesti, mutta tuli mieleen, että Kesko on aika pitkään niin kun markkinoinut tätä vastuullisuuttaan niin pitkään, ennen kuin tästä tullut tämmöinen niin valtavirta. Tässä mainittiin Kesko, sinne etänne, jos ette kuule, niin Kesko oli 7 kertaa niin peräkkäin maailman vastuullisen kaupan toimija. Ja nyt on myöskin sillä Global 500-listalla, niin muistaakseni sijalla, olisiko 70 jotakin. Et laskenut, tippunut alaspäin, mutta silti korkealla. Joo, oliko Sallulla tai oliko joku vielä? Auttikolusta. Patagonia tuli mieleen. Joo, Patagonia on loistava esimerkki siitä koko sen brändin. Patagoniassa on, jos ajatellaan, että sulla on niinku ulkoilutakkeja roikkuu kaupan myymälässä, ja, niin Patagonian kohdalla ei sen vastuullisuusajatuksen takia tarvitse kääntää sitä lappua esille, että mistä tämä on tehty. Se on sen brändin DNAssa. Se rakentaa sen koko toiminnan niin kuin vastustajan, ja nythän se teki hyvin harvinaisen teon Patagonia, että se brändi myytiinkö se dollarilla vai lahjoitettiinko se säätiölle, että käytännössä kaikki Patagonian tekemä voitto käytetään ilmastonmuutoksen hidastamiseen ja niiden vaikutusten pienentämiseen. Eli lahjoitti 3 miljardin liiketoiminnan sinne säätiölle. Olisi vielä joku esimerkki. No, varusteleka on aika suorastaan. Joo. Hyvä. Varusteleka. Hyvä, tuli tämä suomalainen esimerkki. Mulla on siitä varustelekasta tässä yksi esimerkki kohta, niin se on juuri näin. All right. Ja Neste, täällä Kuisma sanoi, että Neste, mitäs mä sanoin?
Neste on, nyt tulee taas, Nestekin on yksi niistä meidän suomalaisista, sillä Global 500-listalla Neste on myöskin, se on 30. jotakin tämmöistä. Se oli aikaisemmin jopa neljäs taisi olla, tai kolmas. Maailman siis kolmanneksi vastuullisin tai neljänneksi vastuullisin. Mut on tippunut siinä listalla, muut on mennyt eteenpäin. Nesteellähän ennen kaikkea, se on muuten mielenkiintoinen ajatus, että jos niiden pääliiketoiminta koostuu venäläisen öljyn jalostamisesta ja trokaamisesta, niin se ei kyllä kuulosta tänä päivänä hieman vastuulliselta, mutta se heidän menestys tulee siitä, että he kykenivät kehittämään sen biopolttoaineen puolen niin kannattavaksi ja kasvavaksi. Nehän teki pääosan voitoistaan siltä pieneltä liiketoiminta-alueelta. Hyviä esimerkkejä, tosi hyviä. Me katsotaan sitten, mitä tähän on tullut koottua. Toteuttaako nämä nyt sitä, mitä äsken sanoin? Tällainen Ace at Tate-niminen silmälasivalmistaja. Heidän sivultaan löytyy tämmöinen, he sanoo suoraan, että heidän niin kuin typerät, väärät teot. Anteeksi Perttu, esitys ei näy tänne nyt. No sehän on rajua se. Katsotaan, kyetäänkö korjaamaan tilanne nopeasti. No niin, ette menettäneet vielä mitään. Eli nyt näkyy Ace at Tate sinne myöskin sinne etäilijöille. Ja ne sanoo aika suorasukaisesti siitä, että ne kertoo siitä, että missä ne niin kuin meni metsään. Kun ne pyrki tekemään hyvää, niin joissakin asioissa jopa mentiin väärään suuntaan. He myöntää sen avoimesti ja sanoo, esimerkiksi kun heillä oli tämmöinen ilmastoajatus, että 2030 he voisivat olla hiilidioksidipäästöiltä käytännössä niin kuin negatiivinen, niin he totesivat, että nämä heidän toimet, koska liiketoiminta kasvaa ja koska he menestyy paremmin, he avaa uusia myymälöitä ja laajenee, he menee väärään suuntaan. Heillä vaan kasvaa heidän hiilijalanjälki. Joten tämä ei ole realistista, olemme väärin luvanneet. Ja ne peruutti siitä, ne kertoi kyllä, että mitä kaikkea he parantaa, miten he entistä paremmin tulee toimimaan ja mitä he on löytänyt sieltä. Mutta tämmöisiä lupauksia, mitä ei pystytä pitämään, niin mä sanoin, että sori, että me mokattiin. Tai me osaatte lukea, niin en käytä ranskaa tässä. Tämä on mun mielestä niin aika läpirehellistä. Tämmöistä brändiä tekee mielestä seuraamaan, että mitä näistä oikeasti saa aikaa ja mitä nämä tekee. Hyvin omalle brändille tyypillisesti ja hyvin oman, niin kuin, voisi sanoa jopa mun mielestä aika kiinnostavasti, että jos tämän kaltaisen, tämä brändi on jossakin, kun olen sellaisia valitsemassa, niin on se, mitä jää mulle mieleen. Kertovat suoraan, mitä tekevät, mitkä on ollut bad moveja ja mitä sille oikeasti nykyisesti tehdään. No, sitten mulla on muutama video. Ja katsotaan tämä video ensin ja keskustellaan vaikka sitten, mitä se herättää. Miksi ne on tehnyt tämmöistä? Tämä eka on Nike. Saadaanko me äänet tähän saliin? Mitä pitäisi mun tehdä? Ja onko mun päässä joku vika? Se on varmaan siitä, että joku mäkikaupunki. Kun tämä on spiikattu video, niin tässä olisi aika hyvä, että tässä olisi äänet läpi. Mäkin ääniasetuksessa, onko siellä on se ODA external? Aivan hetki, valitettavasti nyt ohjelmaseuraajat, niin jako pois ja mennään tästä täältä ääniasetuksiin. Onko joku näistä Exteron? Just se. Ja nyt se tulee vaikka. Mitenkään hyvin se lähtee sitten Teamsiin. Se voi olla toinen. No niin, jatketaan. Ja ei mitään. Ei tämä ei ole hyvä ratkaisu.
Ja sitten teillä on väärä materiaali. Sitten varmaan tämä. Totta, sulla on yksi tässä kasvattuuden. Meneekö se tämän paremmin nyt sitten tuolla? Joskus itse huomaa, niin että ottaa pohjalta ja laittaa tilanne, että saa paremmin toimiksi. Kun tämän aamulla testasin Teamsillä, niin tämä toimi loistavasti, mutta nyt tässä on tämä HDMI-väliratkaisu, joka tätä häirinnä. Se jakaa tuonne tuota vain Teamsia. Mutta ei se anna ääntä. Jos ääni on selvästi, vaihtuuko se takaisin sitten siihen läkikumaan? No sekin. Se on vielä ekstra. Sanohan ne melko täysin. Ja mulla on täältä, on täysin nää. No hei. Tulee kohta kyllä tuo. Joo. Tekninen tuo. Okei. Okay. Tässä on valtavasti hyvää tässä hybridiseminaareissa ja webinaareissa. Mutta tämä käyttäjälähtöinen ongelma, että ei osata käyttää näitä laitteita, niin jälleen kerran olen tässä tilanteessa. Mutta tuota, kun tämä on spiikattu tämä video, niin tässä on vähän hankala tätä videoa katsoa tuota ilman sitä. Mutta mehän voidaan katsoa, oliko tässä tuota, antaisiko tämä meidän mennä. Tämäkin on spiikattu. Mutta tässä on itse asiassa niin paljon tekstiä, että me voidaan tämä katsoa tässä odotellessa. Tehdäänpäs niin. Ja tuota, mennään sitten kohdassa tekstiin, kun saapuu paikalle. No niin. Eli tuota, tässä on kahden merkittävän kuluttajabrändin tarina. Miten ne rupesi tekemään yhteistyötä ja miten ne viestii siitä. Ei niin, että heillä olisi erillinen vastuullisuusviestintä, vaan miten se on sen liiketoiminnan ja sen kaupallisen viestinnän ytimessä. Katsotaan sitä ja vaihdetaan ajatuksia, että miltä se tuntuu. Jos ei ole, niin tässähän sinun pitäisi kyllä kuulua, mutta sitten se Teams on kyllä. Ei se kuulu tässä. Tämä tulee varmaan Teamsin kautta tähän saalle. Se tuossa sinun läppäristä. Vaihdetaanko nyt lennosta, kokeillaanko, mitkä se rupesi vaihtaa sitten tämä sulla HDMI-kaapelissa. Totta, ei vaihdeta. Joo, mutta se silloin kytkee vasta äänet, kun se on se ohjelman lähellä vai valittu. Sen äänet aina. Joo, nyt on ollut niin emeessä. Mutta se Teams, se jako, niin se onkin Mac-koneella. En muista, miten se.
Joo. No niin, hei, toivottavasti pystytte keskittymään tähän videoon. Eli tässä on tämmöiset brändit. Teillä on varmaan tämä Jätski-brändi, Ben & Jerry's tuttu. Tekee aika hito hyvää jätskiä tälle niin kuin pienellä otannalla mitattuna. Ja tämä Tony's Chocolonely's, jos jaksatte lukea tuossa läpi, siinä, tässä videossa ei ollut muuta kuin kalketta tuossa taustalla, että siinä ei jäänyt mitään spiikkiä kuulematta, vaan se kaikki viesti oli se tekstin kanssa. Edelleenkin kaikesta siitä suklaasta, kaikesta siitä kaakaosta, mitä me käytetään, niin valtaosa on orjatyövoimalle ja lapsityövoimalle tuotu. Myös Fatsarin, myös Marabuun ja niin edelleen. Ja he ovat ruvenneet nyt myöskin taistelemaan sitä vastaan, tekemällä tämmöisiä ostetaan vaan auditointia, kaakaopapuun ja niin edelleen, mutta siitä oli tämä Tuomista Sokolon, missä on perustettu pelkästään taistelemaan sitä lapsityövoimaa ja orjuutta. Slavery free kaakao on se heidän koko toiminnan tarkoitus. Ja tässä on semmoinen hämmentävä piirre, että jos me ajatellaan tätä päivää, että ei tämä niinku oikein tule meille mieleen, että meidän tuotteet tai kaakaa me käytetään, niin orjatyövoimaksi ne käytettäisiin. Ja kaiken lisäksi vielä siellä samalla Afrikan rannikolla, mistä niitä orjia viettiin Brasiliaan ja Karibialle ja Jenkkeihin silloin muutamasta vuotta sitten. No, tämä Tony's Chocolonely's on hollantilainen brändi ja kasvoi siellä markkinajohtajaksi. Se on nyt tullut Suomeen, ainakin K-kaupoja. Kyllä tätä taitaa saada joka kaupasta nykyisin Suomessa. Ja tämä Ben & Jerry's on sitten jenkkiläinen jätskibrändi, joka, no tiedätte, minkälaista purkkia ja minkälaista herkkua se tekee. Sen ideana on, se on niin kuin sosiaalisen vastuun kantaja, plus sitten se, että meillä on niin kuin, esimerkiksi Suomessa tämä valion haaste siinä, että meillä on niin kuin sekä ne maitotilat että se itse valio, niin jalostusvaihe, niin molemmat on niin kuin kroonisesti kannattamattomia. Ainut, joka niistä maitotuotteista hyötyy, on kauppa. Ja valtava maitotuotekehityksen panostetaan ja tuhansia eri tuotteita tulee sillä. Tämä Ben & Jerry's on siis firma, joka on lähtenyt sekä niiden viljelijöiden olosuhteita että se maidon laatua, pääraaka-aineen laatua, että myöskin niinku sen sosiaalisia vaikutuksia ajaa. Ja he on nyt lyöneet hynttyt yhteen ja tulee sekä Ben & Jerry's tulee tuonne makuja tuonne suklaalevyihin ja taas ne käyttää osassa tuotteita. Ainakin joissakin löytyy kahta erilaista Ben & Jerry's jätski, missä on Tony's Chocolonely's, on se kaakaan tai suklaan toiminta. Ja mun mielestä tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että miten sitä vastuullisuusviestintää voi tehdä niin, että se on niin kuin läpikaupallista. Tämä on niiden strategia ytimessä. Ei todellakaan niin, että niissä on erillinen vastuullisuusviestintä, vaan miten se näkyy kaikessa, mitä ne tekee. Se on niiden niin kuin koko toiminnan ytimessä. Kun ostatte seuraavan kerran suklaata, niin kattokahan sitä, miten ne brändit ilmoittaa sen niiden. Sitä on varmasti parannettu muutamassa vuodessa myös esimerkiksi Fatserin osalta. Mutta näin ne väittää, että heti kun ne auditointi on ohi, niin lapset palaa sinne pellolle. Ja kun ne on esimerkiksi haastanut näitä, muistaakseni Mars, niin toimittajat teki sitä, että ne yritti saada sitä niin kuin haastettua, niin ei tietenkään tavoittanut sitä niitä kommentoimaan. Se on sitä välttelyä edelleenkin. Mutta tässä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että miten vastuullisuusviestintä näiden kahden brändin kohdalla ei, se on niin kuin läpikaupallista, olen niin kuin mukana siinä kaikessa. No nyt jos palaan tuohon aikaisempaan, eli tähän Nikein keissiin. Tämä on siis spiikattu video, mutta tämän, katsotaan vaan tämä vaikka se, että spiikki ei ole tässä mukana. Kohan osaan käyttää edes tätä sen verran, että
tämän idea, miksi otin tämän tähän esimerkiksi, on siinä, että me lähdetään niin kuin puhumaan sitä kokonaisvaltaisesta vastuullisuudesta, niin jos se pelkästään tuo sun equality menee seksuaalisen tasa-arvon, että sä oot niin kuin sateenkaari seksuaalisen tasa-arvon puolesta, mutta jätät vaikka trans tai muita ryhmiä niin kuin huomioimatta, niin siitä voi tulla tulevaisuudessa kysymyksiä, että miksi sä oot pelkästään näiden puolesta tai tai se voi olla niin kuin tavallaan sen seksuaalisen tasa-arvon puolelta niin kuin viherpesua sitten, että kylläpäs oletkin suvaitsevainen kuin yhden asian huomioon. Ja nämä isot brändit, niin kuin Nike tässä, tuossahan nuo kundit tanssii ja käyttää alun perin, voisi ajatella näin, että vaikka naisille suunnattuja mallistoja tanssiessa tuolla. Et se on niin kuin mielenkiintoinen, miten tämän kaltaiset brändit on lähtenyt tähän taisteluun. Nike on tehnyt paljon tätä suvaitsevaisuusviestintää ja markkinointia jo niin kuin vuosikausia. Ensin se aloitti sen naisten, hyvin voimakkaasti niin kuin naisten kautta ja sitten muiden vähemmistöjen kautta ja puolustaa sitä oikein. Et jos sulla on keho, niin sä oot urheilija. Silloin sä oot sen arvon, että sä saat käyttää ja toimia urheilijana. Tässä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että miten nämä isot brändit ohjaa niin kuin sitä keulaa. Ole hyvä. Tästä ja sitten tuosta edellisestä videosta tuli mieleen, että vähän niin kuin valitaan yksi näkökulma siihen vastuullisuuteen, niin kuin vaikka siinä jäätelykeississä, että sittenhän se kuitenkin niin kuin teho eläintuotantoon perustuu se, mistä saa sitä maitoa siihen. Mutta sitten hyö vali, niin kuin sitten hyö tuo esille sen, että mutta tämä suklaa oli tosi vastuullista. Ja sitten samaan tässä Nikella, että no, ne lenkkarit tehdään siellä Pakistanissa, mutta sitten he kuitenkin niin kuin haluaa kaikille kehoille näitä vaatteita tehdä. Ja siinä aina tulee vähän semmoinen, niin, eikä sitä kokonaan voi vastuullinen vai miten. Siis voihan sitä olla. Ja nämä on minusta hirveän hyviä esimerkkejä. Just sinä todistit sen oikeaksi, että näin tullaan kysymään. Tältähän meistä tuntuu. Onko tuo totta? Mutta jos katsot Nikein, niin kuin vaikka sitten niiden nyt en ole ihan varma, että missä kaikki on tehty. Nehän ei omista yhtään tehdasta, vaan ne kaikki on niin kuin alihankintana. Mutta se ei niin kuin estä Nike, että ne ei tarvitse pelkästään puhua niiden tekstilien tai niiden tossujen valmistuksista, vaan ne voi ajaa muitakin asioita kuin vain niiden etuja. Ja nyt en ole ihan varma, että mutta kannattaa tarkastaa myöskin sen Nikein tehtaiden niin kuin standardointi. Mun mielestä ne on aika hyviä siinä. Siis vastuullisia valmistajia myöskin. Adidashan omistaa tuossa kilpailussa sen merestä otettavan muovin käyttämisen, niin kuin he on keskittynyt siihen, se on heidän pääviesti. Sitten mitä tulee tuohon Venetsiarisin maidon tuotantoon, niin se on yksi niitä keskeisiä lähtökohtia, niin kuin sanon, että meillä Suomessa on vähän haastavaa, se on kroonisesti kannattamatonta ja vaikeaa, vaikka se on tehotuotettu se meidän maito. Mutta Venetsiari lähti siitä ajatuksesta, että se pitää olla niin kuin kaikille hyvää, myös eläimille hyvää. Ja se, että miten se toteutuu, se sieltä löytyy sieltä heidän sivuiltaan ja myöskin siihen niin kuin alkutuotantoon. Mutta tämä on niin kuin uutta, nyt on tämä yhteistyö tuon, miksi tässä esimerkissä oli nimenomaan tämä kaakao esimerkki. Mun mielestä heidän raaka-ainevalinnat on läpinäkyviä. Mutta varmasti se on parannettu. Mutta tämä oli loistavaa, että kysyit tätä, koska näin me juuri tunnetaan, näin me juuri ajatellaan. Miksi se kokonaisvaltuusto, jos jätät jonkun asian, luot kokonaisen uuden kansakunnan vapaudelle, mutta käytät itse orjia samaan aikaan kuin, niin kuin George Washington. Tämä ajatus on meillä on, että ei tässä ole joku pielessä. Tosi hyvä. Katsotaan, osaisinko minä nyt tästä mennä sitten eteenpäin. No nyt tämä on ärsyttävää, kun nämä äänet ei tule, mutta tässä on tämä varustelekan kundi, minkä nostit silloin aikaisemmin esille. Ja se sanoo tässä videossa, että on turha katsoa, kun ääni ei tule, mutta se sanoo tässä videossa, ja nyt lähes suora lainaus, hän sanoo, että kun PayPal, siis tämä rahan liikuttamisyhtiö, niin etsi niin kuin kestävimmän verkkokaupan Suomesta, niin sitä sai äänestä, ihmiset sai valita, kun heidän mielestä on. Ja tämä oli sanonut tämä kundi silloin, että jos varustelekaan se voittaa, niin he ei ole mikään vitu ympäristöfirma. Ja nyt se sanoo tässä videossa, että minä sanoin näin, ja nyt kun me voitettiin tämä, niin sanon sen nyt, että me emme ole mikään vitu ympäristöfirma.
Ja niillä on niin kuin mielenkiintoinen tapa suhtautua siihen. Nämä on kiertotalouden, niin kuin ne käyttää paljon sekundaarista tavaraa myynnissä. Ja tämä varustelekaan ohitetaan tämä se video, koska se tuota... Ja minkälaista se niiden... Se on erottuvaa, se on brändin näköistä, se heidän vastuullisuusviestintä. He puhuvat vastuuttomuudesta tai jopa käyttää tuommoisia tuotetermejä kuin kansanmurhaparetti tai kommandoalushousuja. Ja kuitenkin ne tekee, ne kertoo tuolla omalla tavallaan, omalla melko kiinnostavallakin tavallaan. Että niiden brändin ja niiden kanta-asiakkaat ja niiden brändin fanit rakastaa sitä tapaa, miten tuo varustelija puhuu siitä. Ne odottaa siltä tuon kallista puhetta. Ja varustelijalla on vähän sama kuin siinä Finlayson esimerkissä aikaisemmin, että Finlaysonin hallituksen puheenjohtaja Kurttila Jukka sanoi kerran, että hän oli täällä Joessa puhumassa silloin ja sanoi, että hänelle sopii erinomaisesti tai heille sopii erinomaisesti, kaikki ei tykkää siitä, mitä hän sanoo. Pääasia, että heidän pääkohderyhmä rakastaa sitä, mitä hän sanoo, että se on kiinnostunut. Ja heille pääkohderyhmä Suomessa on suomalaiset perheäidit. He haluavat, että suomalaiset naiset on samaa mieltä heidän kanssa, että nainen ei saa tiedota vähempää tai seksuaalinen tasa-arvo ei saa olla niin kuin mikään issue, että sitä pitää niin pelätä tai mitä heillä on ollutkaan näitä kampanjaa. Ja jos katsotaan tätä vastuuta, miten tämä varustelekaan on tämän sanonut, että mitä he tekee, niin sanon suoraan, että kaikki meidän toiminta kuluttaa uusiutumattomia resursseja ja tuottaa saastetta. Me ei niin kuin yritä sanoa, että me ollaan hiilineutraali sinne ja sinne huonoa. Tämä on aika uskottavaa. Väitän, että varustelekaan asiakkaat ymmärtävät tämän puheen. Se olisi pitänyt ratkaista jo eilen ja tämä vastuuttomuuden vähentäminen on heille niin kuin heidän tapansa ilmasta. Läpinäkyvää, kiinnostavaa, rehellistä. Tästä löytyy siis kaikki nämä esimerkit, jos haluatte katsoa. Niin. Epäeettisohjelma. On se ihan hauska tapa ilmaista näitä. Ei varmista vielä, että nyt kun aikaisemmin 10 minuuttia, niin monelta haluatte palapaita. Kymmenen minuuttia vielä. Okei, no sitten tämmöinen sinituote, vähän perinteisempi tapa, mutta silti mun mielestä hyvä tapa. Sinituote on siitä harvinainen yritys, että se haluaa tehdä asioita Suomessa, haluaa valmistaa asioita Suomessa. Ne on pitkään tehnyt tätä, ja niillä on, jos katsotte niiden vastuullisuussaittia tai sitä niiden tekemistä, olette varmaan joskus törmännyt siihen, että heillä on niin kuin kierrätettäviä osia, että kaikkea sitä ei tarvitse tehdä uusi. Kun otat vessaharjan, niin se pää voi vaihtaa tai astian tiskiharjan. Tai. Ja he kertoo, tämä on suoraan ruudun kaappauksia heidän vastuullisuusraportistaan tai heidän sivuilta. Aika ymmärrettävää, aika selkeästi, että mihin tämä kierrätetty pakkausmuovi menee, mihin menee teollisuuden kierrätysmuovi, mitä voidaan tehdä. Ja sitten sanoo, että harjakset on neitsellisiä. Tätä ei ole kyetty niin kuin uusiutuvaa ratkaisemaan. Tai että tuo teippiharjassa niin kahva ja päällihynsy on kokonaan teollisuudesta ja tuo vaihtorulla tulee kokonaan omaan tuotannon ylijäämän muodosta. Ihan mun mielestä aika selkeitä. S-ryhmän kukka-ämpäristä kierrätetty muovi. Tämä on kiinnostavaa. Tuossa muuten tämmöinen paikallinen esimerkki, niin jos Piippo käyttää, se on muovipohjaisia niiden tuotteet, tuolla Outokummussa tekee paalausverkkoja naruun. Niin he käyttäisivät paljon enemmänkin kuin vain saataisiin. Meillä on siis Suomessakin pulaa kierrätysmuovista. Se tuntuu uskomattomalta, kun jos kierrätätte kotona, sitä muoviahan kierrättyy ylimmästi eniten. Mutta siitä on siitä huolimatta pulaa. Ja kaikki muovi ei tietysti kaikkein sovi. No sitten se pystyy, mun mielestä tämäkin on hyvä tapa viestiä, kun ajatellaan kuluttajabrändistä, niin jos tuo Naikin esimerkki on tosi vahvasti statement-osastoa, julistusta ja jonkun puolesta se ei sovista, niin tämä on hyvin konkreettista. Tehty tämmöistä ymmärrettäväksi, että mitä tämä tarkoittaa. 4,5 kiloa tulee keskivertoperheellä 10 vuodessa muovijätettä, josta tulee tuon verran hiilidioksidipäästöjä.
ja miten paljon se muuttuu, jos käyttää, ostaa yhden varran, mikä kestää varmasti 10 vuotta. Ja nyt ulkomuista, oliko niin, että se harja kestää 500 000 edestakaista liikettä? Testatusti. Se saa aika monta kertaa pestä. Ja tuo oikean reunan kierrätysmuovinen sini, niin verrattuna siihen, että se muovi olisi neitsellistä, niin siihen verrattuna melkein 99% hiilidioksidipäästöjä pystytään säästämään. Niin onhan sillä kiertotaloudella valtava vaikuttavuus. Tässä tapauksessa vessaharjan päässä tai tiskiharjan päässä, mutta se ajatellaan laajemmin. Jos me ajatellaan, minkälaisia liiketoimintamahdollisuuksia tämä avaa meille kaikille, niin onhan se ihan valta. Eli meiltä löytyy Suomesta hyviä esimerkkejä ja meiltä löytyy kansainvälisiä. Mun mielestä tämä Björn Wahlroos sanoi joskus, että tulevaisuuden ennustaminen bisneksessä on tosi helppoa. Riittää, että katsoo länteen. Katsoo, mitä Ruotsissa tehdään, mitä UK:ssa tehdään ja mitä Jenkeissä tehdään. Ne tulee meille tiiveillä sieltä ne trendit. Mutta Suomessa meillä on kaikki mahdollisuus tällä hetkellä ohjata kellaa ja olla. Me ei ole kovin hyvin oltu kaupallistamaan, mutta meillä on niin valtavan hyvää osaamista tehdä asioita. Ja me ollaan, koska me ollaan niin kuuliaisia, lainkuuliaisia myöskin yrittäjät, ja me ollaan aika hyvissä lähtöasetelmissa tällä hetkellä. Mutta me ei kannata tyytyä siihen, mikä on lainmukainen toiminta, jos me halutaan kasvaa ja menestyä. Ja viestinnässä ei kannata, niin kuin, kuten jo silloin heti alussa oli puhetta, niin missä tapauksessa tyytyä semmoisiin latteuksiin. Tekee ne olennaisuudet ja sen jälkeen kertoo totta omalla brändillä kiinnostavasti. No, tämä oli vielä tämmöinen, että he kertoo siellä sivuillaan myöskin tämmöistä, että mitkä niiden tavoitteet on. Lyhyen aikavälin tavoitteet, mitä tapahtuu toisessa vuonna, tai viime vuoden raportista, niin mitkä on viime vuoden tavoitteet ja mitkä on pitkän aikavälin tavoitteet. Ja kotimaisten tuotteiden hiilijalanjälki, tämä on ihan kiinnostava näkökulma, että kun haluaa täällä Suomessa valmistaa asioita. All right, eli läpinäkyvää brändin mukaan. Olen ihan kohdannut tuon latteuksen tuossa äsken, että olemme edelläkävijä. Siihen monesti törmää, että olemme johtava, olemme edelläkävijä. Okei, joka toisen yrityksen markkinoilla. Milloin mihinkin? Sähän voit odottaa mitä vaan. Johtava. Minähän voisin nyt julistaa itseni, että minä olen johtava asiantuntija. Mihin verrattuna? Eli ensin suosittelen sitä käyttämään. On latteus parhaasta päästä tuon johtava. Mutta niin sitten törmää. Ja tässähän on toimitusjohtaja antanut myöskin kasvattajalle niiden vastuusviestinnälle. Hän on aika aktiivinen tässä. Tai erittäin aktiivinen. No, tähän loppuun, mulla on vielä ihan hetki aikaa, niin miksi tämä on kiinnostavaa? Kokosin nämä perus näkökohdat siihen, että miksi tähän vastuullisen oman brändin ja oman viestinnän ja oman tekemisen kautta, miksi se wake up -vaihe kannattaa toteuttaa, miksi kannattaa ruveta siihen koulutta, miksi kannattaa panostaa siihen. Tämä on varmaan teille tuttu asia, mutta kertaan vielä tämän tähän innostuksen vuoksi. Ensimmäinen on rahoituksella valtava vipu ja kaikki tahot, kenen kanssa keskustelen. Olipa ne liikepankkeja, Nordea tai OP-johto Suomessa tai puhut Finveran johdon kanssa, niin ne sanoo, ja se on vuodessa vielä muuttunut se äänensävy tosi paljon, että yritysrahoituksen hinta ja saatavuus tulee muuttumaan, tai on jo muuttunut. Finvera on tietysti poliitikkojen ohjaama, niiden etiikkaa ohjaaja ja toiset on kaupallistoimijoita, mutta esimerkiksi niin tämmöisiin ympäristön kannalta ei suotuisiin, ei kestäviin energiaratkaisuihin, niin ei saa rahoitusta enää ollenkaan. Tämä on muuttunut nyt. Se etiikka muuttuu sillä taustalla, että sitten sillä on eri hinta, marginaalit on eri hintaisia, minkälaisia hankkeita tehdään. No, toinen on tämä kansainvälisen toimitusketjun, että puhutaan niin valumisilmiöstä, eli siitä, että kun isoja yhtiöitä, nyt tällä hetkellä 50 000
koskee se tiukin mahdollinen EU-sääntelyvaatimus ja raportointivaatimus. Ja isot yhtiöt on tämmöisiä hubeja, jotka työllistää satoja yrityksiä alla. No aika hyvä esimerkki siitä. Sehän on brändi, ei yhtään omaa tehosta. Aika iso markkinointiosasto ja tuotekehitysosasto ja loput tehdään niin kuin muualla. Niin kun heitä koskee se raportointivelvollisuus ja heitä koskee ja he haluaa edistää sitä ja he edistää. Myöskin Suomessa nämä isot yhtiöt on ollut aika hyviä siinä. Että he pystyvät sen oman täyttämään, että mikä teidän scope 3 on, voitteko tarkentaa, niin se tulee saman tien sinne kumppaniverkostolle tai alihankkijaverkostolle. Tai. Ja aika haastavaa on, jos siihen ei pysty vastaamaan, että on edes pelissä mukana. Tai jos olet ajoissa liikkeelle ja kehittänyt siihen, niin se voi olla valtava paikka niin kasvaa. Esimerkkinä vaikka täällä meillä Pohjois-Karjalassa, niin Stora Ensolla on tehdas Uimaharjussa tai John Deerellä on maailman suurin metsätraktoritehdas Joensuussa tai Aploilla on täällä iso tehdas. Jos olet niissä hankintaketjuissa mukana, niin tulee koskettamaan nopeasti. Sanotaan valvomisilmiöksi. No sitten kaikki tutkimukset kiistattomasti näyttää tällä hetkellä niin, että ihmiset hakee merkityksellistä työtä. Korona oli se viimeinen, mikä nyt käytti oikein, että haluaisimme oikeasti olla tällä niin kuin 10 tuntia ja käyttää joka arkipäivä tähän. Tätäkö minä haluan tehdä? Joten ihmiset alkaa valita tekemisiään enemmänkin merkityslähtöisesti. Joten se kyky kokonaisvaltaisen vastuusviestintään näkyy myöskin tässä. No, tämä ostokäyttäytymisen muutos. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että ihmiset sanoo, perheenäidit kun kysytään, niin sanoo, että kyllä minä lähiruokaa ja luomua ostan, mutta sitten kassasta menee läpi halvinta mahdollista. Erityisesti nyt, kun sähkö on kallista tai korot on noussut. Mutta silti. Koko ajan se siellä muuttuu se ostokäyttäytyminen ja me ollaan tiedostavampia. Ja outoa on se, että esimerkiksi niin kuin vaatekaupassa niin second handin hinnat on ihan törkeän korkeita Helsingissä. Eli ihmiset, joilla on varaa kuluttaa, saattaa haluta ostaa mieluummin 9000 farkut kuin uudet farkut kalliimmalla. En kuulu niihin ihmisiin, tuntuu oudolta, mutta näin tapahtuu. Kun mitkäkin farkut 9000, niin on kalliimmat kuin uudet. Ja ne sekonhänet on tullut vaikka Stokkan sisälle, joka on niin kuin laatubrändien vanha talo. Ja sitten tämä viimeinen asia, jos ajatellaan yrittäjän näkökulmasta tai johdon näkökulmasta, että miten yrityksen arvo kehittyy. Ja on vaikea kuvitella, että me tehdään yrityskauppoja muutaman vuoden päästä niin, että tämä läpinäkyvyys ja kestävyys ei olisi niissä ostettavissa yhtiöissä huomioon. Oli hyvä esimerkki vaikka siitä, että nyt on tullut paljon sellaisia yrityskauppoja vastaan, toki koska olen niitä osannut katsoa myöskin, joissa on haluttu ostaa vastuullisuusosaamista omaan konserttiin. Danone on sen kaltainen toimija, joka on ostanut pienempiä toimijoita esimerkiksi. Eli tämä arvon kehitys on myöskin keskeinen, mitkä vaikuttaa niin kuin siihen vaatimuksen, mitä kyllä tapahtuu. No sitten tämä on viimeinen asia. Ei ole muuta strategiaa kuin vastuustrategia, on vain se. Se vastuus on osa sitä liiketoimistrategiaa. Koska se on kokonaisvaltaista, niin myöskin se rekrytointi ja se kannattaa huomioida, mitä on työnantajamielikuva sulla on, miten läpinäkyvästi, miten sä siitä puhut, miten aktiivisesti puhut. Ja ei ole olemassa, tai on olemassa, mutta ei ole mitenkään sanottu, että pitäisi olla niin, että sä teet vastuullisuusviestintää erikseen ja sitten teet kaupallista viestintää, mikä mun mielestä se Ben & Jerry's ja Nikein tai Tony Chocolonesin esimerkiksi osoittaa. Maailman isot brändit tekee sitä. Ja sitten lopetan tämän esityksen siihen. Meillä on semmoinen haaste ollut perinteisesti, että me pelätään sitä, että no entäs nyt jos joku kyseenalaistaakin minun tekemisen, entäs jos joku sanokin, että eihän toi ole noin hyvä. Että jos mä teinkin virheen ja on mennyt vielä julkisesti mainostamatta etukäteen. Se tuntuu, että tulee vastaan jatkuvasti semmoinen pelko tai semmoinen tunne, että ennemmin katsotaan vähän rauhassa, että miten tässä markkina kehittyy ja mitäs kilpailijat tekee ja tehdään sitten samat kuin kilpailijat, niin ollaan turvassa.
Niin tähän lopetan tämän esityksen siihen, että tämä ei ole valmis tämä meidän maailma. On paljon turvallisempaa kertoa niistä tosiasioista ja kertoa siitä matkasta kuin siitä, että miten hyvä minä oikeasti olen. Mun mielestä se oli hyvä esimerkki siltä silmälasifirmalta tai tältä silmälasiyritykseltä, että he myönti, että vitsi, me tehtiin ihan yritettiin hyvää ja huonompaa suuntaan vaan niin lähti mittarit menemään. Semmoista rehellisyyttä jotenkin osaa arvostaa. Että mutta tämän lopetusdian myötä niin minä toivon, että tämä puheenvuoro ei jättänyt teille semmoista oloa, että tässä olisi jotakin pelättävää tai tätä pitäisi niin kuin varoa tai olisi vaikeita. Eihän toden puhuminen ole kovin vaikeaa. Mitä muuta ei tarvita, puhutaan vaan totta. Nyt jos on jotakin kysymyksiä tai haluatte kommentoida, niin nyt on varmaan hyvä hetki siihen. Joo. Meillä on vain kysymyksiä täältä paikan päältä tai sitten sieltä Teamsin välitykseltä chattiin tai nostamalla kättä siinä Teamsissa. Täällä Jani on tukenut luortotaiteilijaa, taputtanut alalle, mutta onko jotakin kysymyksiä tai haasteita? No te voitte, siis mun sähköposti on perttu@fabrik.fi. Joo, paljonkinhan tämä herättää kysymyksiä tämä aihe, mutta kaikkihan tietää aika yleisesti, että minkälaisia hyötyjä olisi lähteä viestimään vastuullisuudesta ja tekemään vastuullisuustyötä, mutta miten näet, minkälaisia riskejä lyhyesti, että jos ei lähde kehittämään vastuullisuustyötä, niistä lyhyesti. No jos ajatellaan vielä sitä diaa, missä oli ne 5 driveria, että miten sinä niin kuin ajattelet, että sä onnistut palkkaamaan niin kuin parhaat työntekijät sulle töihin? Tai jos sun liiketoiminta tarvii rahoitusta tai haet kumppanuuksia tai ajattelet oman yhtiön niin kuin myymistä jossakin vaiheessa miten jos tänä päivänä sun asiakkaat ei vielä sitä niin kuin vaadi, niin voiko olettaa, että ne vaikka 3 vuoden sisällä eivät tule vaatimaan. Se on valtava riski. Siis mun mielestä kaikista suurin riski tällä hetkellä on se, että ei tee mitään. Twitterin entinen pääjohtaja oli, siis ennen Elon Muskia reilusti, oli Nuuri Business Forumissa joku 5-6 vuotta sitten puhumassa, ja hänen kantava teema oli se johdolle, että ylivoimaisesti suurin riski on yrittää välttää kaikkia riskejä. Suuri virhe on yrittää välttää virhe. Fail fast -henkinen puheenvuoro. Vaikka se tuntuu kliseiseltä, niin Kuismalle on erittäin hyvä kysymys, mutta mun mielestä se on ihan valtava riski. Ja siinä ei ole taas mitään riskiä, että tiedostaa ne omat vaikutukset. Mihin kaikkeen mun toiminta vaikuttaa? Ei siinä ole mitään riskiä vielä. Sitten jos lähtee parantamaan niitä asioita, jotka huomaa olennaisiksi, missä on iso vaikuttavuus ja mitä kannattaa tehdä näin, niin siinäkään ei ole vielä mitään riskiä. Ja kun puhuu totta, niin siinäkään ei ole mitään riskiä. Vastasiko tämä uusi kysymys? Joo, kyllä. Oliko tässä? Hyvä. Kiitoksia Pertulle ja varmaan paikan päälle esiintyjille on paikallaan pienet. Kiitos kaikille. Ja noista videoista vielä, niin nyt jos nämä videothan on kaikki siis julkisia, että te löydätte ne, jos haluatte ne mistä salajakoon, niin ne löytyy. Hyvä. Kyllä. Paljon kiitoksia Pertulle. Mennään sitten ohjelmassa eteenpäin ja seuraavaksi meillä on sitten vuorossa vähän vastuullisuusviestinnässä paikallisessa matkailuyrityksessä, eli meillä on tämmöinen case-kohteen Huoneistohotelli Lietsu ja sieltä meillä olisi Helena Puhakka Tarvainen, toimitusjohtaja vai Pienainen? Pienainen, pidetään näin, koska se on tuossakin sanottu näin, niin tulee kertomaan vähän heidän vastuullisuusviestinnästään. Voidaan olla vierekkään tai peräkkään. Ja,
Aivan, teillä on samaan aikaan. Joo, ehkä me aloitan. Joo. Joo, kuuluu. Otetaan tuon tuolta tuon esityksen. Kiitos paljon. Meillä on tosiaan Anu Ruusilan kanssa jaettu esitys. Kerron tässä alkuun ihan muutaman konkreettisen esimerkin meidän viestinnästä. Ja Anu kertoo sitten vähän, että miten se tehtiin. Että Anu on ollut meidän vahva asiantuntija tässä viestintäpuolessa alusta asti. Eli on tosiaan Puhakka Tarvaisen Elena myöskin täällä Kareliassa pitkät juuret, mutta nyt kokopäiväisenä yrittäjänä puolisen vuotta. Ja Lietsu itsessään on 4 vuotta vanha yritys ja toiminnassa vähän sen reilu 3 vuotta. Tuossa ehkä näkyy yksi keskeisin asia tässä ekassa diassa, eli Sustainable Travel Finland, kun lupasin puhua nimenomaan matkailualan vastuullisuudesta, niin toi on nyt se kansallinen Visit Finlandin ajama brändi, mihin kaikki matkailuyritykset ja destinaatiot pyritään, ja se on osa tätä tarinaa. Ihan 2 sanaa. Lietsusta, eli tuossa Joensuun ydinkeskustassa vanhassa 50-luvulla rakennetussa postitalossa pyöritetään hotellia remontoiduissa tiloissa 31 huonetta, reilu 60. Majoituspaikka ja alusta asti se vastuullisuus on ollut meidän perusarvo ja ihan siitä remontista lähtien niin on ollut sit se yksi keskeinen näkökulma, että noudatetaan mahdollisimman hyvin kaikkia tai tehdään asiat parhaalla mahdollisella tavalla ja yhtä lailla se vastuullisuus ja kestävyys on meille niin kuin kaikki osa-alueet, että koska ollaan karjalaishenkinen, niin tuo vahvasti esiin sitä kulttuurisen vastuullisuuden aspektia ja on tehty monenlaisia sosiaalisen vastuullisuuteen liittyviä valintoja, että ihan alussa esimerkiksi esteettömyyteen panostettiin, oli myöskin opiskelija siinä mukana ja näin poispäin. Ja halutaan mahdollisimman paljon, että eurot kiertää maakunnassa, eli se taloudellinen vastuullisuus on myöskin siellä tietenkin niiden ympäristöarvojen lisäksi. Tässä pari kuvaa, jossa näkyy sit niitä konkreettisia, että tavallaan meillä iso osa sitä viestintää on se itsessään se miljöö, eli meillä on paljon kiertotalouden hengessä kierrätettyjä kalusteita, että esimerkiksi kaikki tuolit on käytännössä kierrätettyjä ja kunnostettuja ja on viherkasveja, on paikallisia leivonnaisia, on vanhaa esineistöä, on paikallisten yritysten tekstiilit ja keittiönkaapit ja niin edelleen. Että se on niin kuin, tavallaan, että se näkyy niin kuin kaikkialla ja se on nimenomaan tietoinen valinta. Ja sitten lisää konkreettisia esimerkkejä, että esimerkiksi kylpyhuoneessa kaikki, mikä voi olla lasia, niin on lasia eikä muovia. Ja sitten investointia, että käytännössä se ei ollut meille taloudellisesti järkevää, mutta haluttiin esimerkiksi noin biohajoavat lavuaarit kaikkiin huoneisiin. Ja on vaikkapa 60-luvun keramiikkapeiliä ja niin poispäin. Ja sitten osittain, koska matkailuala itsessään, se, että vastuullisuus ja matkailu mahtuuko ne samaan lauseeseen, niin yksi keino parantaa sitä matkailun vastuullisuutta on pidentää sitä viipymää. Eli meillä on kaikissa huoneissa keittiöt ja pyykinpesumahdollisuus, mikä itsessään lisää sitä, että ei käydä yhtä yötä nukkumassa, vaan ollaan mieluummin sitten kerralla vaikka se viikko ja tutustutaan siihen lähiympäristöön ja paikallisuuteen. Tässä näkyy vähän meidän visualisointia, itse asiassa ilmoittauduin jo siihen teidän seuraavaan seminaariin, jossa siitä koska se visualisointi ei ole helppoa, miten konkretisoit sen tekemisesi. Alkuun oltiin jopa sitä mieltä, että onko meidän tarpeen hankkia mitään sertifikaattia, eikö se riitä, että me tehdään nämä asiat oikein, mutta sitten se aika nopeasti kirkastui, että kyllähän siitä pitää kertoakin, mitä tekee. Ja nimenomaan siitä matkasta, että kaikkea ei pystytä
pelastamaan, mutta pystytään tekemään asioita aina pikkasen paremmin. Me on jaoteltu meidän vastuullisuusnäkökulmat kolmen otsikon alle, että on ilmastoon liittyvät, ympäristöön liittyvät, inneisiin liittyvät ja on sanallistettu ja visualisoitu sitten niitä yhteensä noin 12, siis tulee vähän myöhemmin, näytän sen, noin 12 teemaa sitten. Tässä ihan lyhyesti, mitä me on tehty ja ainakin yritetty muistaa viestiä myöskin kaikista vaiheista. Eli Joensuun kaupungin ilmastokumppanuus oli se ihan ensimmäinen steppi, että siihen lähdettiin mukaan jo ennen kuin avattiin, eli syksyllä 19 se tuntui semmoiselta sopivan kokoiselta kokonaisuudelta, mihin mennä mukaan ja hyvin organisoidulta ja toimivalta paikallisverkostolta. Sitä kautta sitten tämän paikallisen ruoan arvostuksen tiimoilta sitten paikalliseen Karelia alakartteverkostoon, joka sitten taas tuo esille sitä karjalaista ruokaperinnettä. Lähdettiin tekemään ekokompassin ympäristöjärjestelmää ja se itsessään oli sitten myöskin yksi reunaedellytys siihen, että sitten pääsi mukaan tähän Sustainable Travel Finland, että oltiin 100 ensimmäisen yrityksen joukossa, joka sen sitten Suomessa läpäsi ja sai sen merkin. On tehty matkan varrella terveysturvallisuussuunnitelmaa, on liitytty We Speak Gay-yhteisöön, on saatu myöskin tunnustusta siitä, että maakunnallinen elyn ympäristöpalkinto. Viime vuonna saatiin ensimmäistä kertaa, kun koronavuosien jälkeen tuli niin sanottuja normaaleja vuosia, niin päästiin laskemaan sitten hiilijalanjälkeen ja vähän ihan konkreettisia lukuja näytän niitä ihan kohta. Ja nyt sitten seuraava steppi on sitten lähteä, ensinnäkin on lähdetty vähentämään niitä päästöjä ja muitakin vaikutuksia sitä mukaan, kun vielä on, pystytään sitä tekemään, mutta ennen kaikkea myöskin sitten se hyvittäminen on se tulevaisuuden seuraavat askeleet, että sitten esimerkiksi päästöjen osalta ne, mitä ei pystytä vähentämään, niin miten ne voitaisiin hyvittää. Ja sitten matkailualalla tällä hetkellä puhutaan jo uudistavasta matkailusta, että se on se iso juttu, missä Suomi haluaa olla edelläkävijä, että miten voidaan tehdä hyvää, että se voi olla konkreettisesti, että matkailijat esimerkiksi konkreettisesti istuttaa puita, että sille yhteisölle jää enemmän kuin mitä se oli lähtiessään. Vastuullisuus on meille tavallaan itseisarvo, meidän oma tapa muuttaa maailmaa askel kerrallaan. Meille vastuullisuus on myös vuoropuhelu kumppaneiden kanssa. Meillä ei ole kriteerejä vaikkapa alihankkijoille, mikä olisi tämmöinen tiukka ehto, että sun täytyy täyttää tämä ja sitten voit toimittaa meille tavaraa, vaan se on enemmänkin, että me on valittu kaikki kumppanit arvopohjaisesti. Aina se ei ole se edullisin ratkaisu, mutta että meidän arvot ohjaa meidän valintoja muun muassa hankinnoissa ja jossain kohti laskettiin, että yli 100 pohjois-karjalaisen yrityksen palveluita on esimerkiksi jossain kohti taivalta hyödynnetty. Tuolla oli hyviä bingosanoja noista aikaisemmista, että ehkä me on jotain tehty oikeinkin, että ne aitous ja rehellisyys on meille ne perusarvot ollut, että myöskin siinä viestinnässä sit rehellisesti sanotaan, jos kaikki ei mennyt ihan putkeen. Ja isoin haaste on ollut, että tavallaan kaikki me 10 henkilöä, jotka ollaan Lietsossa tällä hetkellä töissä harkkarista johtajiin, puhutaan sitä samaa kieltä ja toimitaan vastuullisesti siinä arjessa ja siinä on iloksi, että me aika hyvin onnistuttu, että meille myöskin hakeutuu sellaisia harjoittelijoita ja työnhakijoita, joille se vastuullisuus on itsessään se arvo. Joo, tässä on se esimerkki, mistä vähän aikaisemmin puhuin. Anu kertoo tästä vähän lisää. Tässä on aika vahvasti Anun kynän jälkeä, mutta haluttiin omalla tavallamme lähteä kertomaan sitten, mitä me tehdään. Ja yksi näistä 12 teemasta on hömötintti kuusikossa. Eli siinä on symboli, joka kuvastaa meidän brändiä ja sitten sanotettu se, mitä me halutaan tehdä tässä tapauksessa luontokadon ehkäise-
tarpeeksi. Et kannustetaan kestävyyteen, ei tuplata luonnonvaroja ja perustellaan, mistä näin halutaan tehdä. Et sit siellä on paljon konkreettisempiakin vielä esimerkkejä, vaikkapa niin kuin rättiheilu, jossa kerrotaan sit meidän siivouskäytänteistä tai näin poispäin. Sitten ihan konkreettisia lukuja, kun päästiin laskemaan. Nämä on siis nyt niin kuin vuoden 2021 lukuja, että uusia 2022 lukuja ei ole vielä saatu kartalle, että ei kannata ottaa näitä absoluuttisesti ja mittauksetkin tarkentuu, mutta niin kuin vähän, että mitä me on tehty, jotta me pystytään näyttämään muillekin, mitä me on tehty. Että tässä on esimerkiksi meidän paras arvaus meidän hiilijalanjäljestä vuonna 2021. Niin siinä on sitten niin kuin näitä erilaisia. Et meidän tapauksessa se on kaukolämpö ja ostetut tuotteet on se 90% ja risat kaikesta. Ja sitten matkailualalla etenkin on tärkeää peilata niitä lukuja esimerkiksi niin kuin asiakasmäärään, yöpymisvuorokauteen tai tällaisen. Ja oli itse asiassa yllättävän haastava löytää niitä vertailulukuja, että okei, meillä on nyt tällainen luku, mutta mitä se niinku tarkoittaa. Et ne on ehkä osittain liikesalaisuuksia, sitten toisaalta on tosi vaikea verrata vaikkapa meidän 30 huoneen keskustahotellia johonkin isoon kylpyläresorttiin tai näin. Et ne ei myöskään välttämättä ole vertailukelpoisia, mutta jo niin verran töitä tehtiin, että päästiin edes jonkinnäköiseen haitariin ja todettiin, että asiat on ihan hyvin, mutta sieltä aina voi nipistää eteenpäin. Et esimerkiksi otetaan se, oliko seuraavassa diassa tuo meidän se hiilijalanjälkeen liittyy. Eli siis kun meidän kiinteistöön tulee kaukolämpö tuosta Savonvoimalta, niin periaatteessa meidän hiilijalanjäljestä tippuu puolet, jos saadaan kiinteistöomistaja taipumaan siihen, että otetaan kokonaan vihreä kaukolämpö. Että tavallaan sitten myöskin ne mittasuhteet, että säästetäänkö me vessapaperissa vai vaihdetaanko siihen vihreiseen kaukolämpöön, niin se on myöskin tässä kirkastunut matkan varrella, että mihin sitten kannattaa ne paukut laittaa. Toisaalta sitten mielenkiintoisin tässä oli sitten toi kokonaistyöllisyysvaikutus ja kotitalouksien tulovaikutus. Eli vaikka me ollaan pirun pieni yritys, työllistetään alle 10 HTV:tä ja liikevaihto on vielä reilusti alle 1 000 000, niin silti kun tekee ne oikeat valinnat, niin noin 500 000 siitä jääpi niin kuin tähän maakuntaan. Et me voitaisiin säästää ehkä jokunen euro ja tilata vessapaperit Kiinasta ja näin poispäin, mutta sitten ne eurot karkaisi ihan muualle. Tässä on vähän meidän some. Some on ollut ehkä se Instagram ja Facebook, ne semmoiset keskeisimmät kanavat, ja siellä on säännöllisesti yritetty sit tuoda esiin myöskin vastuullisuusnäkökulmat, että siellä näkyy rikkinäisten tuolien korjauksia ja puisia noita servettitelineitä ja niin poispäin. Sitten tämä on ehkä tärkein, ja pari minuuttia aikaa vielä sanoa, eli tiivistää, miten me tätä vastuullisuusviestintää tehdään ja halutaan tehdä, eli monikanavaisesti ja just niin, että se viesti pysyy samana. Se on se itsessään se miljoo ja esineistö, ja ennen kaikkea ne toimintatavat on se tärkein käyntikortti ja se sisäinen puhe siellä henkilöstön kesken, eli että kaikki tekee asiat samalla tavalla ja noudattaa samoja periaatteita, kierrättää yhtä lailla ne kahvipussit oikeaan paikkaan ja sitä boostataan sit sillä henkilöstön kouluttamisella ja myöskin saavutusten juhlistamisella. Yhtä lailla asiakkaiden kanssa vuorovaikutus, että saat tehdä vaikka minkälaisen opaslehtisen niin kuin pyykinpesukoneen tehokkaasta käytöstä, mutta parhaiten se viesti menee perille arjen kohtaamisesta, että kerrotaan ja näytetään konkreettisesti, että hei, ota toi 30 minuutin pikaohjelma, kun pesät ne jumppapuseron vaikka, että ei kannata 3 tuntia 90 asteessa. Ja ulospäin se vastuullisuus on meillä siinä viestissä ja puheenparressa, keskusteltiinpa sitten potentiaalisen asiakkaan kanssa tai yhteistyökumppanin tai hankinnan tai median, että se on tavallaan siellä selkärangassa. Ja ehkä tuossa Pertun puheesta, että ollaan kyllä sitten menty johdon kasvot edellä enemmänkin niin päin, että
toisinaan yritetään tuoda esiin sitten muutakin henkilöstöä. Visualisoitu viestintä keskittyy verkkoon ja sosiaaliseen mediaan, mutta osa tätä meidän vastuullisuusviestintä on tämän kaltaiset tilaisuudet myös, että mielellään on tästä niin kuin omaa esimerkkiämme käyty jakamassa. Ja sitten yksi, mikä meille on tärkeä, niin on nimenomaan opiskelijatoimeksiannot. Meillä on 15 opinnäytettyä tähän mennessä valmistunut hyvin laidasta laitaan, mutta aika moni niistä liittyy sitten jotenkin tähän vastuullisuusteemaan. Ja sitten nyt parhaillaan kehitetään sitten myöskin sitä entisestään sitä todentamista, että seurantaa, dokumentaatiota ja auditoinnit pyörii yhtä lailla noissa merkeissä ja muissa. Tavallaan se on, että on tehty ensin ja nyt lähdetään sitten myöskin vielä entistä tarkemmin sitä dokumentoimaan. Lähtökohta, arvot ja strategia. Sitten pitää olla sitä osaamista ja kehittää sitä tarvittaessa. Arjen valinnat ja hankinnat. Itselle sopivat toiminnan muodot. Kaikki ei sovi kaikille. Yhteistyökumppaneiden merkitys, pieniä parannuksia, näkökulma ja sitten ennen kaikkea teillä niin kuin opeta, ettei jää kiinni sit niistä ikävistä tai ei niin läpinäkyvistä asioista. Mutta Anu varmaan jatkaa tästä sitten, niin kuin, mitä se on tekijän näkökulmasta, että varmaan yhdessä voi vastata kysymyksiin, kunhan Anu on. Tuossa lautan vielä toisen yrittäjän Mariankin naamataulu. Kysymyksiä. Joo, kiitos Helenalle ja seuraavaksi olisi sitten Anu Ruusila, Cordial Communication Oyn toimitusjohtaja, joka kertoo tästä, miten tämä vastuullisuusviestintä tehtiin ja toteutettiin Lietsussa. Ole hyvä. Anteeksi, vähän käheä ääni. Ilmastointi tekee mulle tämmöistä temppua. En pärjätä. Tässä on parempi. Näin luontavampi. Hyvä. Joo, tosiaankin mä oon Ruusila Anu ja oon tehnyt Lietsun vastuullisuusviestintää sieltä alusta lähtien. Ja yrityksen nimi on Cordial Communications. Ja Cordial on Joensuusta ja tekee viestintää ihan laajalla skaalalla, mutta erityisesti vastuullisuusviestintää. Minulla itselläni on kestävän kehityksen kokemusta, semmoinen yli 20 vuotta ollut kansainvälisissä tehtävissä liittyen siihen ja aina tehnyt sitten viestintää, eli sen takia sitä viestinnän kokemusta on lähes 30 vuotta. Kauhealta kunnosta, ei voi mitään. Tosiaan niin Lietsun kanssa meillä on yhteistä tietä ollut sieltä alusta lähtien. Ja tällä hetkelläkin, kun teen vaikkapa tällä viikolla on työn alla tuolla 3 vastuullisuusraporttia eri toimialoille, joista yksi on vielä pörssiyhtiöstä kysymys, niin siellä puhutaan kovista faktoista ja tuo tarinan kerronta jää vähän sitten aina toisenlaiseen rooliin. Mutta tätä vähän itsekin silloin pohdin mielessäni, kun aloiteltiin, että miten tämä, niin kuin, tämä yhtälö tulee toimimaan hyvin ja luontevasti. Mutta varmaan olette jo nyt saanut hyvän kuvan, että aika hyvin siellä nyt on nämä kaksi puolta, järki ja tunne, yhdistynyt tuolla Lietsussa. Ja tunne siellä erityisesti on vahvana oltava, koska ollaan matkailutoimialalla ja matkailusta haetaan niitä elämyksiä. Joten niin kuin pelkästään niin tämmöinen pelkästään faktojen luettelulla niitä faktoja, niin ei saada sitä tulosta ja sitä vaikuttavuutta ajoiksi, mihin niin kuin tähdetään. Eikä se tietenkään olisi tuo Lietsun niin kuin sanoisin kokonaisuuden kannalta, niin se olisi hyvin erikoista, kun ajatellaan, että minkälaista yrityksestä muutenkin on kyse, niin kuin kuulitte, minkälaisia arvoja siellä on näin päin.
Mut silloin kun aloitettiin Lietsussa tämä vastuullisuustyö, niin oltiin tässä tilanteessa, että pohdittiin, että missä vaiheessa sitä ollaan tämän vastuullisuuden kanssa. Ja myöskin sitten sitä, että mihin me tähdätään. Ja tämä on niinku ihan tämmöinen yleinen tilanne, että siitähän se pitää lähteä. Oletan, että olette nyt tämän päivän ja edellisten sessioiden aikana, niin tästä jo keskustellutkin, mutta juuri se, että mikä se meidän lähtötaso on. Siinä pitää olla aika raadollinen, rehellinen itselleen. Ja sitten myöskin, että mikä se meidän kunnianhimo on ja mihin se meidän polku, mihin me halutaan sen johtavan tässä vastuullisuudessa. Ja kun se vastuullisuuden polku tulee tavallaan selväksi, niin sitten tulee myöskin se vastuullisuusviestinnän polku siihen rinnalle aivan niin kuin luonnostaan. Ja tässä esimerkiksi nyt on, nämä on EK:n tämmöiset niin kuin väljät kuvaukset, millä tasolla voi vaikka lähtötaso olla. Siellä ollaan tämmöisiä, tuetaan kaikkea hyvää, mutta ei sen kummempaa. Tai sitten ollaan tämmöisiä vaikkapa hyvin tunnollisia raportoijia asiassa. Että tehdään pakolliset toimenpiteet, että päästään vaikkapa joihinkin alihankintaketjuihin tai muuta. Tai sitten ollaanko siellä edelläkävijöiden joukossa, joka kyllä pitää sitten todentaa. Niin tuossa oli hyvä pointti tuossa Pertun esityksen huomassa tuli tämä keskustelu. Mutta jos se vastuullisuus on sillä toimintamallissa, niin kuin Lietsun kohdalla on, niin sitten siitä kyllä on huima juttu kertoa. Ja niin kuin tuossa mainitsin, niin itsekin olin siellä ihan alusta lähtien, sain olla mukana tässä vastuullisuuspolulla Lietsun kohdalla. Ja se lähti suurin piirtein virallisesti noin 9 kuukautta ennen kuin hotelliovet avautui. Ja siinä vaiheessa muistaakseni myöskään ei ole edes vielä ihan kaikki seinät pystyssä. Ja silloin jo tehtiin päätös, että tästä täytyy kertoa ja Lietsun hengestä pitää ruveta kertoa. Ja myöskin siitä, että mihin tässä tähdätään, vaikka se oli kyllä, olihan se aika pelottavaa, kun ei vielä ole sitä konkretiaa. Ja sillä saavutettiin vaikuttavuutta, uskaltaisin sanoa, varmasti teiltä löytyy siihen just sitä dataakin, että miten paljon teillä oli esimerkiksi sitten näitä sidosryhmiä mukana eri työpajoissa ja tapahtumissa, kun Lietsuu rakennettiin, ja koko ajan se viesti oli sama ja aika yhtenäinen. Eli sitä ei tarvinnut sinällään kertoa. Kysymys oli niin kuin enemmän tämmöistä sanottamisesta. Sitten löydettiin sille ne oikea sanotustapa ja tyyli, joka sekin tuli tietyllä lailla aika luonnostaan, koska oltiin jumpattu sitä itse liiketoiminnan ytimessä olevaa vastuullisuutta yhdessä, nimenomaan porukalla. Et se ei mennyt sille, että Maria ja Helena olisi soittanut ja sanoi, että no niin, nyt me päätettiin näin ja näin ja näin, voisiko kirjoittaa jotain kivaa. Et se ei vaan niin kuin toimi, niin viestiä tietysti tietääkin tämän, että mitä paremmin saat olla siellä mukana, siellä ihan niissä keskusteluissa ja suunnittelussa, niin sitä paremmin se viestintäkin sitten onnistuu. Mutta näinhän se menee, että strategiaa tehdään viestinnän osalta, sitten suunnitelmaa sen pohjalta ja toteutusta. Ja totta kai tätä sitten niin kuin tasaisin väliajan arvioidaan ja mietitään, että onko mennyt hyvin ja toimiiko tämä ja mitä halutaan enemmän ja missä olisi opittavaa. Ja siinä se asenne, just ehkä semmoinen oppimisen valmius ja halu niin kuin oppia uutta, niin se nyt on ihan niin kuin keskeinen. Tämä juuri, mihin Perttu päätti esityksensä, että se vastuullisuuden polku ei tarkoita sitä, että ensin tehdään kaikki valmiiksi ja sitten niin kuin avataan verot, että nyt me ollaan valmiita, tästä se lähtee. Vaan nimenomaan näin päin, että ei ole valmiita, me opitaan koko ajan tässä mennessä. Tahtotila on kuitenkin tämä, ja se tahtotila pitää sitten taas pystyä sanottaa selkeästi ja kirkkaasti. Sitten tämä jakaminen on semmoinen asia ja dialogi, jota Lietsussa
on tehty ihan tämmöisenä karjalaisilla periaatteilla, eli rehevän runsaasti ja tullaan mukaan, kun kututaan, niin kuin just vaikka tänään. Mutta tämä on niin kuin ihan olennainen osa sitä vastuullisuustyötä ja vastuullisuusviestintää ihan missä tahansa yrityksessä. Sitä pitää jakaa siellä sidosryhmien kanssa. Yksi tietenkin se tärkeä sidosryhmä on työntekijät. Et porukalla niitä asioita jumpataan ja mietitään. Silloin se oivalluskin tapahtuu niin kuin ihan aidosti. Tätä tämä vastuullisuus meidän kohdalla tarkoittaa, jolloin vaikkapa asiakastyössä se vastuullisuudesta kertominen on paljon luontevampaa. Ja sitten juuri tämmöinen tietynlainen, mä olen laittanut tänne arvostaa ja kuunnella asiakasta, tietenkin tähän aina pyritään, mutta myöskin siinä mielessä, että kerrotaan sitten sitä faktaa siellä, vaikkapa siellä hömötinttikuvan ja tämän niin kuin periaatteen, mitä on sanotettu vähän karjalaisittain, niin sen takaa löytyy sitten sitä dataa. Niin tämä on semmoinen niin kuin mun mielestä tosi tärkeä asia ja tietenkin sitten riippuen aina yrityskoosta ja näin päin pois, niin on pakkokin avata niitä lukuja ja dataa ja toimia ja vuosi vuodelta näyttää, että miten tässä ollaan kehitytty. Se on sellaista arvostusta myöskin. Tuossa muutama tämmöinen ihan perusjuttu tuosta viherpesuun liittyen, että juuri tämä rehellisyys ja faktat ja niiden esiin tuominen, kyllähän ne nitistää sitä viherpesua. Ja siellä nyt ehkä tämä tämmöinen niin kuin edeltäkävijyys on tosi lattea ilmaisu, niin vihreä, eko, kestävä, eettinen, YM. Onneksi näitä näkee vähemmän ripoteltuna sinne tänne, koska ne pitää kyllä tätä todentaa. Tuossa helmikuun ensimmäisellä viikolla maa- ja metsätalousministeriö ja ympäristöministeriö julkisti tämmöisen oppaan, jossa muun muassa käsitellään näitä päästölaskelmien osalta, eli hiilineutraalius ja tämmöinen, niin miten, ettei niitä ihan sille ripotella, miten sattuu, vaan siellä pitää olla ne mittarit asioille olemassa ja toteutumat. No sitten tuolla Helenankin esityksessä oli ensimmäisellä sivulla se Sustainable Travel Finland-merkki ja yleisesti tunnustetut. Eli että etenkin tuolla Keski-Euroopassa on esimerkiksi elintarvikesektorilla tosi paljon sertifikaatteja, joihin voi lähteä mukaan, mutta kukaan tiedä, että mitä sinä oikein onkaan. Eli siis, että kun lähtee johonkin sertifiointikuvioon mukaan, niin aina se alan tunnettu sertifikaatti on turvallinen ja sitten se, että sitä avataan vähän sen asiakkaille, sidosryhmille myöskin, että mitä se pitää sisällään, niin on niin kuin hyvin keskeistä. Et se ei aina riitä, että pistää vaan nättiriin niin kuin niitä logoja sinne vaikkapa verkkosivuille, vaan että kerrotaan myös sitten niistä. Lietsun kohdalla on oma tapa juuri, mikä Helena mainitsi tämän, että niin kuin teille ei varsinaisesti ole tämmöistä code of conductia, niin kuin kirjallista listaa, että tällä kriteeristöllä valitaan alihankkijat, vaan toisenlainen lähestymistapa. Te tavallaan niin kuin tsekkaatte etukäteen, että käykö tämä meille. Ja sitten se on yksi tapa edetä. Tässä on tämä tietenkin, tärkeintä on se, että varmistetaan, että se alihankintaketju on vastuullinen. Ja siihen on se oma tapa ja luotettava tapa todentaa se. Tuossa on vielä tuolta Lietsun sivulta esimerkkiä. Siellä on näitä saavutuksia ja sertifiointia, mutta jokaisesta on sitten linkki sinne varsinaiselle verkkosivulle, missä kerrotaan, mistä tässä on kysymys. Että ei vaan ainoastaan listata niitä silleen vähän kevyempi.
tämmöinen pieni huoneentaulu ehkä mukaan viemisiksi, että minkälaista se läpinäkyvä vastuullisuusviestintä tulisi olla minimissään, jotta saadaan sitä vaikuttavuutta, joka taas sitten niin kuin resonoi eteenpäin. Ja Lietsun kohdalla kommunikanavaisuudesta Helena jo kertokin ja vuorovaikutuksesta ja se aktiivisuus myöskin sitten, se ei ole sellaista on-off-meininkiä. Et lisätietoa tulee olla saatavilla ja sitä kertausta ja toistoa on ihan hyvä tehdä. Koska toki saa sitä Lietsussa kerrottaa, miten asiat on, miten tehdään asioita. Ja ilo on ollut siinä mukana olla. Ja jos palaisin sinne alkuun, että no miten se tunne ja tieto tässä yhtälönä toimi, niin näin se sitten toimii tämmöisessä matkailualan yrityksessä. Ja matka jatkuu tietenkin. Hyvä. Tuleeko noin yksi niitä kysymyksiä? Joo. Kiitoksia Anulle ja kiitos Helenakin vielä. Nyt tosiaan kysymyksiä täältä paikan päältä tai sitten sieltä Teamsin välitykselle. Mikki varmaan kuuluu kyllä tuonne. Kuuluu. Joo. No niin, minä istutan. Jos meillä kysymyksiä ei näytä ainakaan chatissa olevan, otetaan rohkeasti kättä ylös, jos on jo. Alma, ole hyvä. Mitä teillä on vaadittu ekokompassiin ja sitten sinne sustainable travelille? Onko se vaatinut yritykseltä paljon? Joo, vähän vähänkin. Joo, se Sustainable Travel Finland on silleen rakennettu, että siinä pitää olla yksi sertifikaatti ja ekokompassi on niistä yksi vaihtoehto, että tavallaan Visit Finland on siinä tehnyt esikarsintaa, että mitkä sertifikaatit siihen käy. Ja että tavallaan se ympäristöohjelma on omansa. Ekokompassi on meidän kokoiselle yritykselle aika ketterä ja sanotaan kustannukseltaan ok, että sitten ei ole taas niin kuin järkevää käyttää kymmeniä tuhansia siihen systeemiin. Ekokompassissa on, määritellään niitä omia, tehdään tavallaan semmoinen pisteytys ja valitaan sieltä sitten ne tärkeimmät kehittämiskohteet ja sitten siihen kuuluu muun muassa lainsäädäntölistausten tekeminen ja kemikaaliluetteloita ja sitten auditointi 3 vuoden välein. Ja sitten taas Sustainable Travel Finland laajentaa sitä enemmän niin kuin ympäristönäkökulmasta, että siinä tehdään oma kehittämisohjelmansa, jossa on sitten myöskin sosiaaliset, kulttuuriset, turvallisuuteen liittyvät, talouteen liittyvät muutkin näkökohdat. Ja sitten siinä vaaditaan esimerkiksi johdon sitoutuminen, ihan niin kuin hallituksen pöytäkirja ja henkilöstön sitoutuminen ja sitten sitoutuminen niihin indikaattoreihin, niin kuin indikaattoritiedot on kerran vuoteen sitten. Sinänsä iso työ, mutta tässäkin niistä syntyy 2 opinnäytettä. Suosittelen vahvasti molemminpuolista iloa opiskelijoiden kanssa, että konkreettisia, ymmärtääkseni mielekkäitä esimerkkejä opiskelijoille ja sitten ajantasasta parhainta asiantuntemusta taas yritykselle. Hyvä, kiitos Helenalle vastauksesta. Onko muita kysymyksiä vielä? Sieltä ole hyvä. Kiitos. Matkailualalla paljon puhutaan nimenomaan tästä vastuullisuudesta ja myös siitä, että Keski-Euroopassa matkajärjestelmät edellyttää, että vastuullinen toimija ylipäätään niin kuin matkailijaryhmiä lähettää, niin miten se on näkynyt teille niin asiakaspuolella? On paljon asiakkaat tullut teille sen takia, että on nämä vastuulliset ohjeet kunnossa tai tällä viisiin? Kyllä ja ei. Et tietenkin meillä on tosi lyhyt historia, 3 vuotta ja risat, joista 2,5 vuotta melkein oli maailma kiinni. Että sinänsä nyt vasta viimeisen vuoden aikana on enemmän niin kuin
Euroopastakaan asiakkaita tullut, puhumattakaan ryhmän asiakkaista ja matkanjärjestäjäkontakteista. Mutta kyllä se siellä keskustelussa tulee esille, ja etenkin saksankielinen markkina on hyvin, hyvin niin sertifikaattiuskollista. Mutta ei vielä niin kuin meidän kokoisella toimijalla nyt niin valtavasti, koska sitten kuitenkin liiketoiminnan suurin tukijalka on liikematkustajat talvisin ja sitten turistit kesäisin. Siellä oli äsken Kuismalla ainakin puheenvuoro. Mutta... Joo, mulla oli vähän sama aiheeseen, että miten onko asiakkaita tullut palautetta tai miten sieltä suunnalta on reagoitu näihin vastuullisuustoimiin. Joo, siihen voisin täydentää, että etenkin niin kuin yrityskumppanuuksissa, jotka on kuitenkin se tukijalka läpi talven, että sanotaan elokuusta huhtikuuhun, toukokuuhun, niin tosi moni yrityskumppani on valinnut meidät ehkä sen yleisen vastuullisuuden, ei ehkä tietyn sertifikaatin tai tietyn yksittäisen teon, vaan sen niin kuin arvomaailman vuoksi, jota edustamme, sanotaanko näin. Valmalla on sille. Mikä teillä on sellainen ehkä ensimmäinen steppi teillä siinä listauksessa olla se Joensuun ilmastokumppanuus, että oliko se ensimmäinen ja miten te ehkä yrittää näkökulmasta, että mikä se on se tärkein se ensimmäinen, eikä sen jälkeen kun se katsotaan se, että mitä tarvii tehdä, mitä sitten. Joo, ilmastokumppanuusverkostoon liittyminen oli ensimmäinen semmoinen konkreettinen todentamisen steppi, mutta ihan ensimmäinen steppi oli varmaan ensimmäiset yhteistyökeskustelut Marian kanssa siinä kohti, kun meille tuli kiinteistö eteen ja semmoinen konkreettinen valinnan paikka, että hei, lähdetäänkö perustaa yritystä, niin siinä kohti tavallaan se henkilökohtaisten arvojen listaaminen ja sieltä niiden yrityksen arvojen kirjaaminen ja ennen kaikkea sitä kautta ne valinnat, että itse asiassa sieltä ihan ensimmäisistä päivistä lähtien, kun lähdettiin sitten esimerkiksi kiinteistöomistajan kanssa neuvottelemaan remontin ratkaisuista, niin oli tavallaan niin kuin se selkänoja siellä taustalla, että hei, näitä arvoja, näillä perusteella teemme valinnat silloin, kun se on niin kuin meistä riippuva ja meille mahdollista. Ja sitten myöskin, vaikka se ei ollut suoranaisesti meistä riippuvaa, niin yritettiin myöskin sitten vaikuttaa niihin valintoihin remonttiin liittyen esimerkiksi, että käytetäänkö vaikkapa paikallista toimittajaa versus eteläsuomalaista toimittajaa tai näin poispäin. Ja seuraava steppi vasta. Mä voin kertoa teille pienen salaisuuden. Just tuli sähköposti tänään aikaisemmin liittyen just tähän Joensuun kaupungin ilmastotyöhön, että heillä on tämmöinen ilmastotili-projekti menossa. Eli kun se päästöjen hyvittäminen, kompensaatio on kuulemma rumasena, sitä ei saa sanoa, että päästöjen hyvittäminen, niin se on ollut meille semmoinen kipuilun paikka, että tiedetään, että meillä olisi hyvitettävää, mutta siihen ei ole meidän näkökulmasta tarpeeksi läpinäkyviä ratkaisuja löytynyt, niin ollaan vahvasti lähtemässä mukaan tähän Joensuun ilmastotilikokeiluun, jossa ennallistetaan sitten paikallisia maita täällä, että silleen, että siitä tullaan varmaan lähiviikkoina ulos sitten mediassakin, mutta että se on ihan julkinen se kaupungin hanke, että kaupungin sivulta voi lukea sitä ilmastotiliasiasta enemmänkin. Pertti, ole hyvä. Kysyn sinäkin vielä, että jos täällä on matkailun toimialalla ravintolan hankkeen, on ollut palkanmuutosvaiheessa ja aika paljon vaihtunut henkilöstössä. Oletko huomannut, että oletteko pohtinut sitä vaihtoehtoa, että työnantajana, vaikka pienetkin työnantajana, erottaa sitä, että moni kasvatus on kyllä, meillä oli idealismi alussa, että me tarjotaan vain täyspäiväisiä työpaikkoja. Sitten tuli matkailualan realismit vastaan, että sitä täyspäiväistä
työvoimaa ei ole noin vaan saatavilla, että meidänkin henkilöstöstä iso osa on opiskelijoita, joka tuo sitä molemmin puolista joustavuutta, ja se on ehkä se ylipäätänsä se haaste nimenomaan, se sesonkin luontoisuus, kausiluontoisuus, tämmöiset niin kuin hyvin monella lailla pätkätyösuhteet ja myöskin pätkätyösuhteisiin liittyvät sitten ehkä ongelmat, ihan kaikkien muista lukea TESin pienellä brändättyä ja näin poispäin, mutta on huomattu se siinä niin kuin omalla toiminnalla, että ainakaan nyt alkuun ei ole pystytty maksamaan TESiä korkeampaa palkkaa, että palkka ei ole se meidän kilpailuvaltti. Tiedetään, että jossain muualla voisi saada enemmän, mutta että vaihtuvuus on ollut pientä ja se, mikä tulee henkilöstön palautteessa esille, niin ne muut asiat ja nimenomaan se arvopohjaisuus, josta puhuit, niin se on niin kuin iso juttu ja myöskin, että meillä on edelleen 2 alkuperäistä työntekijää sieltä 3,5 vuoden takaa melkein. Mutta etenkin harjoittelijoissa näkyy se, että tosi moni ottaa yhteyttä, että hei, haluaisin teille harjoittelun, koska teillä on niin kuin minua koskettava konsepti. Mutta se on, vara-ala on hyvin haastava ja tällä hetkellä niin kuin korona aiheutti sen, että niin kuin paljon osaavaa työvoimaa vaihtoalaa ja samaan aikaan koulutuspaikkoja ei saatu täyteen ja näin poispäin. Haastavia aikoja eletään. On kohdattu myöskin headhuntausta, että me yritetään napata. Toistaiseksi on pystytty pitää kiinni. Onko yleisöstä vielä? Joo, tuolla chattikentässä varmaan näette itsekin, mutta Terhi Halopainen on kommentoinut, että oli hyvä kuulla merkkien toteuttamisen hyödyistä. Harmillisesti niiden suorittaminen jää ehkä monelta pienemmältä toimijalta uupumaan hinnan vuoksi, vaikka sinänsä tekoja tehdään, niistä haluttaisiin myös viestiä. Kyllä korpaan sitä aika, osaaminen ja sinänsä itse en näe niitä sertifikaatteja edelleenkään itseisarvona, että tärkeämpää, että siitä kerrotaan siitä tekemisestä, mutta nimenomaan no aikaisemmin nähdyt listat, että asiakkaat alkaa niitä vaatia ja sitten ennen kaikkea, että meidänkin ei olisi ollut mitään tarvetta liittyä enää erikseen Motivan energiatehokkuussopimukseen, koska meillä oli jo muuta, mutta sitten tietyt kilpailutukset vaatii, että pitää olla Motivan energiatehokkuussopimus. Että se on tavallaan meidän näkökulmasta melkein yksi ylimääräinen raportoitava asia itsessään, mutta että se vaan piti olla, koska ne halusi just sen. Että tässä on, ja se ehkä mikä jäi äsken sanomatta, että itse asiassa kun tätä nyt on tehnyt, niin havaitsee, että nimenomaan pienillä on se osaamiskäppikin, ja että olisi tahto, että nähdään ehkä jopa itsemme sellaisena, että mielellämme sitten jeesataan muita pieniä viestimään, että annetaan mielellään sitä esimerkkiä ja jeesiä siihen, tai siis keukkaa mukaan. Se on yhden kommentissa. Joo. Tuo, kuten just kuvasittu, että koska yksi asiakas tulee vuosina vaatii, tässä on se ongelma, se valuutti, että yksi asiakas vaatii, vaikka sitä tekee, niin silloin yksi asiakas on. Ja Suomen kanta ja Suomen yrittäjien kanta on siis se, että vaikka yleiset sääntöjä ei haluttaisi lisätä, olisi edullisesti suomalaisille pk-yrittäjille, että meillä olisi Euroopassa joskus kannattaa, ja kustantaa myös pk-yrityksiä, että asiakkaat voitte kuvitella, että näin keski- eikä etelä-Eurooppalle käy. Se on mitään sanottavaa. Ne asiakkaat tietysti. Meidän, juuri sinun kaltaisen yrittäjät, olisi etu, että on tiennyt pelisäännön. Koskettaa kaikki näitä asiakkaat tähän nimenomaan pahimmillaan valehtelussa. Tuohon olisi vielä myöskin lisännyt tuohon, mitä äsken sanoitteleva, niin tähän Terhin kysymykseen, niin ehdottomasti tosiaan pitää viestiä niistä vastuullisuusteoista, että kun tuotiin niitä sertifikaatteja esille, niin se ei tarkoita sitä, että niiden merkitsemä olisi se vastuullisuuspolku, vaan ihan oikeasti pitää miettiä niitä tavoitteita sieltä omista lähtökohdista ja realistisestikin ja tietyllä lailla samanaikaisesti pitää se kunnianhimo yllä. Ja onko ne niitä sitten, että okei, tänä vuonna me säästetään vettä vaikka tämmöisellä tavoitteella
ja sitten kerrotaan, että tämä olisi meidän tavoite ja tähän me yllettiin, no ensi vuonna sitten näin. Ja sitten niitä lukuja voidaan sitten verrata ja näyttää, eli missään nimessä niin kuin pitää ajatella, että se, mutta sanotaan näin päin, että kun ja jos sitä tämmöisiä sertifiointeja tulee, niin totta kai niistä kannattaa kertoa sitten ja avata. Mä sanon suoraan, että ei ole somessa kaikista suosituimpia postauksia ja tykätyimpiä, että, mutta tavallaan se on tärkeää, että ne on siellä. Kuisma, ole hyvä. Joo, noihin merkkeihin esim. Tuo motiva energiatehokkuusraportointi, niin niistä ihan nopeasti, että mitä mieltä, että onko ne miten merkittäviä, että asiakkaalle ne ehkä näyttää hyvältä ja muuta yhteistyökumppaneille, mutta näetkö, että onko ne niin kuin toiminnan kannalta miten merkittäviä muuten tai vaikuttaako ne käytännössä miten vahvasti teidän toimintaan? Meidän näkökulmasta se oli vähän tortta kuin tortta, koska Ekokompassi itse sisälti ne samat asiat, että nyt on vähän sitten, että siirretään se sama data sitten moneen paikkaan. Että se on varmasti ihan hyvä työkalu sellaiselle, jolla ei välttämättä ole vielä muuta, että Motiva on kuitenkin luotettava taustavoima siellä ja se on ihan niin kuin pätevä se järjestelmä ja parhaillaan raportointi käynnissä helmikuun loppuun asti, että siellä saa hyvin tukea siihen ja näin ja siinäkin on se samanlainen lähestymistapa, että siellä voi raportoida myöskin ne estyneet päästöt, niin kuin tuossa Sinin esimerkissä oli, että sen ei tarvitse olla tavallaan konkreettinen vähennys, vaan se on niin kuin, jos on tehty joku toimenpide, niin jolla sitten sitä tulevaa päästöä saadaan pienennettyä. Että, nämä kyllä tukee siis toisiaan, että kun nyt raportoija ilmastokumppaniverkosto Ekokompassiin, Sustainable Travel Finlandiin ja Motivalle, mutta itse asiassa parhaillaan ollaan nyt miettimässä, meillä on pieni hankekin siihen, että saataisiko jotenkin niin kuin yksinkertaistettua sitä raportointia nimenomaan tällaisten pienten yritysten ja pirun pienten näkökulmasta, että mitkä ne on ne keskeiset, mikä on se keskeinen data, mitä tarvitaan ja joka sitten kävisi semmoisenaan, niin että onhan se työlästä, että siihen saa helposti useamman viikon keväisin käytettyä pelkästään niiden järjestelmien täyttämiseen, että niin kuin siinä on puolensa ja puolensa. Sillä Terhi vielä kommentoi, että ehkä lähinnä mietityttää se, jääkö matkailuyrittäjänä joidenkin foorumeiden ulkopuolelle ilman maksullista merkkipolkua. No sinänsä siis Visit Finlandian tavoite on tuon Sustainable Travel Finlandin tiimoilta siis, että puolet Suomesta yrityksistä ja destinaatioista olisi sen suorittanut. No tällä hetkellä ollaan vielä aika kaukana, että onkohan reilu 1000 yritystä aloittanut sen ja niistä 200-300 on sen suorittanut, että se on hyvin pitkä polku, että se on itsessään ilmainen, mutta sitten toisaalta taas se vaatii sitten sen maksullisen sertifikaatin sinne taakse, että ainakin siitä sitten tipahtaa, mutta toisaalta en näkisi, että vastuullisuustyö on, tai se ei ainakaan saisi olla pelkästään merkkien varassa, mutta en tiedä mihin tulevaisuus vie, että jos se alkaa olla kilpailutuskriteeri, että sulla täytyy joku leima olla, niin sittenhän se on oltava. Vaikea. Otetaan sieltä vielä viimeinen kysymys. No, ei ole kysymys, mutta ihan kommentti jo siihen sun edelliseen puheenvuoroon, niin jos ajatellaan tällaista pientä yrittäjää, ja jos mietitään raportointivelvollisuuksia tänä päivänä isoissa ja kaikenkokoisissa yrityksissä, byrokratia on tietyllä tavalla lisääntynyt, ja vielä pieni aloittava yritys, kun sulla on kädet täynnä työtä, mutta sillä tavalla mä nostan sinulle hattua, että olet niin kuin jaksanut työstää ja olette jaksaneet työstää tätä asiaa, mutta sinähän on täytynyt olla johtoajatuksena se, että se tukee tätä liiketoimintaa. Kyllä. Kyllä se on tavallaan se meidän brändin ydin, että jos niin, että tietenkin kaiken takana on kannattava liiketoiminnan tavoite. Ja tietysti tätä asiaa on helpottanut sen, en tuossa alkuun hieman tarkasti esittäytynyt, mutta että oma työura on ollut näiden asioiden parissa. Mutta voi vaan kuvitella, että jos olet osa-aikainen mökkiyrittäjä ja sinun pitäisi lähteä tekemään STF tai jotain, niin siihen tarvitsee useammankin opinnäytetyöntekijänä vuoden työ. Hyvä.
Kiitoksia Helena ja Anu. Annetaan aplodit vielä enemmän. Joo, kello rupeaa olemaan pykälässä. Kiitos kaikille osallistujille täällä paikan päällä ja siellä verkon toisessa päässä. Tänään kuultiin todella monipuolisesti vastuullisuusviestinnästä ja kokonaisvaltaisesta vastuullisuusajattelusta ja yleensäkin, miten tärkeää on rakentaa uskottavaa ja läpinäkyvää viestintää, koska niihin asioihin saatetaan sitten palata joskus myöhemminkin, jos ei se ole läpinäkyvää eikä rehellistä. Minulla oikeastaan on muuta. Muistuttaisin tuosta 1.3. meidän koulutussarjan viimeisestä osiosta, eli miten vastuullisuusviestintää voidaan visualisoida toteuttaa sinne. Salla laittokin Teamsiin vähän tuosta sisällöstä. Meillä on Keksi Agency, tulee sinne. Siellä on kaksi asiantuntijakouluttajaa sitten kertomassa meille, miten sitä vastuullisuusviestintää visualisoinnin avulla voidaan hoitaa minkälaisia esimerkkejä löytyy maailmalta ja miten sitä rakennetaan. Minun puolesta suuri kiitos esiintyjille ja osallistujille. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Kiitos.